Surun murtama miljonääri vierailee tyttäriensä haudalla joka lauantai uskoen, että he kuolivat traagisessa onnettomuudessa. Mutta kaikki muuttuu, kun köyhä pikkutyttö lähestyy häntä ja kuiskaa, Herra, nuo tytöt asuvat minun kadullani. Järkyttyneenä mies seuraa lasta unohdettuun lähiöön, jossa synkkä totuus alkaa paljastua. Ja se, mitä hän löytää oven takaa, muuttaa hänen surunsa epätoivoiseksi taisteluksi oikeuden ja sovituksen puolesta. Lauantai-aamun aurinko kylvetti Hietaniemen hautausmaata Helsingissä kultaisessa valossa, joka oli julmasti vastakohtana sille surulle, jota Mikael Virtanen kantoi rinnassaan. 42-vuotiaana tuo mies, joka oli aikoinaan ollut yksi kaupungin lupaavimmista yrittäjistä, käveli nyt kumarassa, aivan kuin koko maailman paino olisi hänen harteillaan. Hänen käsissään oli kimppu kalliita, tuoksuvia, maahantuotuja valkoisia liljoja, samanlaisia, jotka hän oli tuonut joka lauantai tasan 2 vuoden ajan. Hänen askeleensa kaikuivat hautausmaan hiljaisuudessa, kun hän kulki ulkoa oppimaansa reittiä. Arvostettu alue, italialaisesta marmorista tehty hautakammio, 2 pientä hautakiveä vierekkäin, nimet kaiverrettu kultaisin kirjaimin, hänen tyttönsä, hänen kaksosensa, Laura ja Milja. 6-vuotiaina heidän elämänsä oli katkennut julmasti. Tai niin hän uskoi. Mikael polvistui hautakivien eteen, asetti kukat huolellisesti kristallimaljakkoon, jonka oli teettänyt sinne, ja aloitti rituaalinsa. Ensin hän puhdisti jokaisen sentin marmorista pehmeällä liinalla, jonka toi kotoa. Sitten hän asetteli kukat pikkutarkasti. Lopuksi hän istui viereiselle kivipenkille ja jutteli. Jutteli kuin he olisivat olleet siinä kuuntelemassa jokaista sanaa. Hei minun prinsessani, isä on tullut taas. Toin tänään valkoisia liljoja, niitä joita teidän äitinne rakasti. Muistatteko, kun menimme kauppaan ja te halusitte valita kukkia kotiin? Laura valitsi aina punaiset ja sinä, Milja, keltaiset. Te riitelitte siitä niin paljon. Hänen äänensä murtui. Edes 2 vuoden jälkeen kipu ei hellittänyt. Se voimistui. Jokainen lauantai oli kuin uuden palan repiminen hänen sielustaan, mutta hän ei voinut lopettaa. Se oli hänen katumuksensa, hänen tapansa pitää muistot elossa, hänen ainoa yhteytensä siihen, mitä hänen entisestä elämästään oli jäljellä. Sillä Mikael Virtasen elämä oli ollut täysin erilaista ennen sitä kirottua syyskuun yötä. Hän oli ollut menestynyt mies, Virtatukku-nimisen 5 rautakaupan ketjun omistaja, joka hallitsi Helsingin itäosia. Hän oli aloittanut tyhjästä, myynyt sementtisäkkejä kotinsa autotallista 20-vuotiaana ja rakentanut imperiumin. Hän asui huvilassa Espoon Westendissä, omisti 3 tuontiautoa ja eli mukavaa elämää, jota monet kadehtivat. Mutta mikään siitä ei merkinnyt yhtä paljon kuin hänen tyttärensä. Laura ja Milja olivat syntyneet sateisena maaliskuun päivänä, identtiset kaksoset, joilla oli ruskeat kiharat ja hunajanväriset silmät, täydellisiä kopioita toisistaan. He olivat parasta, mitä hänelle oli koskaan tapahtunut. Hän palvoi heitä voimalla, joka pelotti häntä itseäänkin. Jokainen heidän naurunsa oli musiikkia, jokainen tiukka halaus oli polttoainetta hänen päiviinsä. Avioliitto Hannan kanssa ei kuitenkaan ollut kestänyt. Hanna oli kaunis, elegantti nainen perinteisestä helsinkiläisestä perheestä, mutta suhde oli happamoitunut ajan myötä. Jatkuvia riitoja rahasta, hänen työlleen omistamastaan ajasta, perustavanlaatuisista eroista elämänkatsomuksessa. Avioero 3 vuotta sitten oli ollut tuskallinen, mutta välttämätön. Ainakin he olivat olleet sivistyneitä. Huoltajuus jäi Hannalle, mutta hänellä oli vapaa tapaamisoikeus. Hän näki tyttöjä 4 kertaa viikossa, haki heidät koulusta, vei retkille, piti yllä vahvaa sidettä. Outoa oli, kun Hanna päätti muuttaa. Yhtäkkiä, ilman vakuuttavaa selitystä, hän lähti Töölön kattohuoneistosta, jonka Mikael maksoi, ja vuokrasi yksinkertaisen talon Vantaan Havukoskelta kaupungin laitamilla. Mikael kyseenalaisti sen, miten niin, anteliaalla, noin 4 000 euron kuukausittaisella elatusavulla, miksi valita niin kaukainen, niin vaatimaton kaupunginosa? Hanna sanoi vain haluavansa jotain rauhallisempaa,
kaukana hälinästä, ja että tytöt tarvitsivat pihan. Mikael epäili, mutta ei voinut estää. Huoltajuus oli Hannalla. Hän saattoi vain hyväksyä sen, kun hän näkisi edelleen tyttäriään. Ja hän jatkoi. Hän ajoi melkein tunnin Havukoskelle, haki Lauran ja Miljan ja vei heidät huvilaansa joka toinen viikonloppu. Tytöt rakastivat uima-allasta, heidän huonettaan, jonka hän piti koskemattomana, ja leluja. He itkivät aina, kun heidän piti palata äidin luo. Se särki hänen sydämensä, mutta hän kunnioitti sopimusta. Siihen yöhön asti. Mikael sulki silmänsä istuessaan yhä hautausmaan penkillä yrittäen torjua muistoa. Mutta se palasi aina, säälimättömänä, kuin filminauha, jota hänen mielensä itsepintaisesti toisti. Oli tiistai, kello 3 aamulla. Puhelin soi ja herätti hänet levottomasta unesta. Tuntematon numero. Hän vastasi, sydän jo valmiiksi kurkussa. Yöpuhelut eivät koskaan tuoneet hyviä uutisia. Mikael Virtanen, täällä on komisario Laaksonen Järvenpään poliisiasemalta. Teidän on tultava tänne välittömästi. Lahdenväylällä on tapahtunut vakava onnettomuus, jossa olivat osallisina entinen vaimonne ja tyttärenne. Maailma romahti sillä hetkellä. Mikael ei edes muista, miten pääsi poliisiasemalle. Hän ajoi kuin automaatti, keho toimi, kun mieli kieltäytyi käsittelemästä tapahtunutta. Kun hän saapui, komisarion kasvot olivat vakavat. Onnettomuus moottoritiellä. Suurella nopeudella ajanut auto oli menettänyt hallintansa, pyörinyt useita kertoja ympäri ja syttynyt tuleen. 3 matkustajaa. Asiakirjat löytyivät paikalta. Hanna, Laura ja Milja. Ruumit ovat oikeuslääketieteellisessä Herra Virtanen. Minun on kerrottava teille, ettei visuaalinen tunnistaminen ole mahdollista. Tila. No, tunnistus tehtiin asiakirjojen ja tavaroiden perusteella. Mikael tunsi jalkojensa pettävän. Poliisi tuki häntä. Hän oksensi siihen paikkaan, poliisiaseman lattialle. Hänen vauvansa, hänen tyttönsä. Se ei voinut olla totta. Hän oli nähnyt heidät vain 3 päivää sitten sunnuntaina. Laura oli ylpeänä näyttänyt heiluvaa hammastaan. Milja oli piirtänyt hänelle sateenkaaren. Miten he saattoivat vain lakata olemasta? Hän meni oikeuslääketieteelliseen kuin zombi. Allekirjoitti papereita, joita ei lukenut. Hyväksyi sen, mitä sanottiin. Hän oli liian murtunut kyseenalaistamaan, epäilemään, edes ajattelemaan selkeästi. Komisario oli ystävällinen, tehokas. Kaikesta huolehdittaisiin. Hänen tarvitsi vain järjestää hautajaiset. Ja hän järjesti. Hän käytti omaisuuden, joka ei merkinnyt mitään. Liian pienet, valkoiset, satiinilla vuoratut arkut. Kalliit kukkaseppeleet täyttivät hautausmaan kappelin. 100 ihmiset tulivat paikalle, työtoverit, perhe, ystävät. Kaikki itkivät, kaikki sanoivat olevansa pahoillaan, ettei sanoja ollut, eikä niitä ollutkaan. Mikään sana maailmassa ei voinut kuvailla sitä tyhjyyttä, joka oli asettunut hänen rintaansa. Hän hautasi entisen vaimonsa ja tyttärensä sateisena lauantaina. Samana viikonpäivänä, jona he olivat syntyneet. Julma ironia ei jäänyt huomaamatta, kun ihmiset olivat lähteneet ja hän jäi yksin vastapeitettyjen hautojen eteen. Mikael lankesi polvilleen ja ulvoi. Primitiivinen, eläimellinen, puhtaan tuskan ääni. Hän halusi kuolla siihen paikkaan. Hän halusi, että maa nielaisisi hänetkin. Mutta hän ei kuollut, ja se oli tavallaan pahempaa, koska hänen täytyi jatkaa elämistä, tai pikemminkin olemista, koska se ei ollut elämää, se oli vain hengittämistä, liikkumista, tilan täyttämistä. Mikael hylkäsi yrityksen, antoi johtajien hoitaa asiat, lakkasi menemästä kokouksiin, jätti puhelut huomiotta. Rahaa tuli edelleen, mutta hän ei välittänyt. Rahaa mihin? Kenelle? Hän vietti ensimmäiset 6 kuukautta lukittuna huvilaansa. Hän ei avannut ovea, söi vain kun nälkä kävi sietämättömäksi. Joi, kunnes sammui. Itki, kunnes kyyneleet loppuivat. Ainoa paikka, jonne hän meni, oli hautausmaa. Joka lauantai poikkeuksetta hän vei kukkia ja jutteli hautakiville. Se oli ainoa asia, joka vielä yhdisti hänet heihin. Teidän on annettava minulle anteeksi, tytöt.
Minun olisi pitänyt vaatia enemmän. Minun olisi pitänyt viedä teidät pois sieltä Havukosken talosta. Minun olisi pitänyt taistella huoltajuudesta. Jos olisitte olleet minun luonani sinä yönä, olisitte vielä elossa. Syyllisyys oli hirviö, joka söi häntä sisältäpäin, ja Mikael antoi sen syödä, koska hän ajatteli ansaitsevansa sen. Hän ajatteli sen olevan hänen rangaistuksensa siitä, ettei ollut parempi, ettei ollut huomannut mitään merkkiä, ettei ollut pelastanut tyttäriään. Hänen ainoa veljensä Pekka yritti auttaa. Hän ilmestyi huvilalle, pakotti Mikaelin suihkuun syömään jotain kunnollista. Ehdotti terapiaa. Mikael kieltäytyi kaikesta. Hän ei halunnut apua. Hän halusi tuskansa. Se oli kaikki, mitä hänen tytöistään oli jäljellä, ja hän tarrautui siihen kynsin ja hampain. Kuukaudet muuttuivat vuodeksi, sitten 2. Rutiini oli aina sama. Herätä ilman tarkoitusta, raahautua tyhjän talon läpi, odottaa lauantaita päästäkseen hautausmaalle. Ihmiset lakkasivat soittamasta, lakkasivat yrittämästä. Mikael Virtasesta oli tullut oman itsensä haamu, rikas mies, joka asui ylellisessä huvilassa, mutta oli täysin yksin, täysin eksyksissä surun meressä. Oli lauantai kuten mikä tahansa muukin, kun hänen elämänsä muuttui jälleen. Tai pikemminkin, kun totuus alkoi särkeä sitä todellisuutta, jota hän oli uskonut 2 kokonaista vuotta. Mikael oli lopettanut rituaalinsa, asetellut kukat, jutellut hautakiville. Hän oli juuri nousemassa, kun kuuli takanaan ohuen epäröivän äänen. Lapsen äänen. Setä? Anteeksi, setä. Hän kääntyi ärtyneenä keskeytyksestä. Se oli pikkutyttö, ehkä 8- tai 9-vuotias. Laiha, yllään paikatut vaatteet, jotka olivat nähneet parempiakin päiviä, reikäiset kumisandaalit, sotkuiset hiukset sidottu vinolle poninhännälle, likaiset kasvot, suuret ja pelokkaat silmät. Selvästi köyhä lapsi, luultavasti jonkun hautausmaan työntekijän tytär tai lähiseudun asukas. Mitä haluat? Mikael kysyi, karkeammin kuin oli tarkoittanut. Tyttö käpertyi, mutta ei paennut. Hän katsoi marmorisia hautakiviä, kalliita liljoja, ja jokin hänen kasvoillaan muuttui. Päättäväisyys, rohkeus. Hän astui askeleen eteenpäin. Herra, minun pitää sanoa jotain. Se koskee noita tyttöjä tuossa. Mikael rypisti otsaansa. Miten niin? Mitä sinä tiedät heistä? Tyttö veti syvään henkeä kuin keräten kaiken rohkeutensa. Herra, nuo tytöt eivät voi olla tuolla sisällä, koska he asuvat minun kadullani. Aika tuntui pysähtyvän. Mikael räpäytti silmiään yrittäen käsitellä juuri kuulemiaan sanoja. Asuvat minun kadullani. Mahdotonta. Absurdia. Sanoissa ei ollut mitään järkeä. Hän katsoi tyttöä sekoituksella hämmennystä ja kasvavaa vihaa. Millaista julmaa pilaa tämä oli? Mitä sanoit? Hänen äänensä oli matala, vaarallinen. Tyttö perääntyi, puoli askelta, mutta pysyi lujana. Hänen pienet silmänsä loistivat jostain, mikä näytti totuudelta, kiireellisyydeltä. Ne tytöt, herra. Minä tunnen heidät. He asuvat lähellä minun kotiani, Havukoskella. Heitä on 2, ihan samanlaisia, aina käsi kädessä. Heidän äitinsä ei päästä heitä paljon ulos, mutta näen heidät joskus pihalla. Kuulen äidin kutsuvan. Laura ja Milja. Nuo nimet tuossa. Mikael tunsi maan katoavan jalkojensa alta. Laura ja Milja. Tyttö tiesi nimet. Miten katulapsi saattoi tietää hänen tyttäriensä nimet? Hän katsoi hautakiviä, kultaan kaiverrettuja nimiä. Se ei ollut salaisuus, kuka tahansa ohikulkija saattoi lukea ne. Mutta Havukoski, sama Havukoski, jossa Hanna asui. Mikä mahdoton sattuma tämä oli? Sinä valehtelet, Mikael sanoi, mutta hänen äänensä vapisi. Yrität huijata minua, saada minulta rahaa. En herra, vannon etten. Tyttö liitti kätensä yhteen anovasti. Puhun totta, ne tytöt asuvat siellä, 13 kadulla, sinisessä talossa, jonka maali on ihan hilseillyt. Minä asun ylemmällä kadulla, kuljen siitä ohi joka päivä mennessäni kouluun. He ovat tämän pituisia, katsokaa. Hän teki kädellään eleen,
joka vastasi 8-vuotiaiden lasten pituutta. Ruskeat kiharat hiukset, aina vanhoissa vaatteissa. Heidän äitinsä on outo, ei puhu kenellekään. Jokainen sana oli kuin puukonisku. Mikael piti kiinni kivipenkistä, ettei kaatuisi. Se ei voinut olla totta, ei voinut. Hän oli nähnyt asiakirjat, allekirjoittanut papereita, hautannut tyttärensä, 2 vuotta surua, sietämätöntä tuskaa. Kaikki perustui varmuuteen. Laura ja Milja olivat siinä, noissa haudoissa. Mutta entä jos he eivät olleetkaan? Miksi kerrot tämän minulle? Hän kysyi, ääni käheänä. Mitä haluat? Tyttö laski katseensa. Minä tarvitsen rahaa, herra. Äitini on sairas, tarvitsee lääkkeitä, mutta vannon, etten valehtele vain sen takia. Olen nähnyt teidät täällä joka lauantai, aina yksin, aina surullisena. Ja tänään kuulin teidän sanovan nimet. Ja ajattelin, entä jos se on sama tyttö? Entä jos joku huijaa kaikkia? Mikael hengitti vaivalloisesti. Hänen sydämensä löi epätasaisesti. Logiikka huusi, että se oli mahdotonta, että se oli jokin taidokas huijaus, että tyttö oli kuullut tarinan jostain ja käytti hyväkseen hänen haavoittuvuuttaan. Mutta hänen silmissään oli jotain. Pelottava vilpittömyys. Ja enemmänkin, hänen rinnassaan syttyi pieni toivon kipinä, toivo, jonka hän yritti heti murskata, koska toivo oli vaarallista, toivo saattoi tuhota hänet vielä pahemmin. Mutta entä jos oli pieninkin, etäisinkin mahdollisuus, että hänen tyttärensä olivat elossa? Hän ei voisi elää itsensä kanssa, jos jättäisi tämän huomiotta. Vaikka se olisi valhe, vaikka tämä tyttö huijaisi häntä, hänen oli saatava varmuus. Hänen oli nähtävä omin silmin. Paljonko haluat? Hän kysyi ottaen lompakkonsa esiin. 20 euroa. Herra, äidin lääkkeisiin. Mikael otti 5 20 euron seteliä. 100 nyt. Jos viet minut sille talolle ja näen todella tyttäreni siellä, saat vielä 1000 lisää. Jos se on valhetta, sinun ei tarvitse edes palauttaa tätä 100. Mutta tulet katumaan, että leikit kanssani, ymmärsitkö? Tyttö tarttui rahaan silmät suurina. Vien teidät heti, käykö? Vannon, ettei se ole valhetta. Te saatte nähdä. Mikael nyökkäsi jäykästi. He menivät parkkipaikalle. Tyttö katsoi vaikuttuneena mustaa, uusinta mallia olevaa Mercedestä. Hän ei luultavasti koskaan ollut sellaisessa autossa. Mikael avasi takaoven, odotti tytön istuvan ja asettui itse rattiin. Kädet vapisivat niin paljon, että hänen täytyi hengittää syvään useita kertoja ennen kuin sai moottorin käyntiin. Koko matkan ajan Havukoskelle hän pysyi hiljaa. Takana istuva tyttö antoi katuohjeita. Vasemmalle tästä, suoraan 3 korttelia, oikealle kaupan jälkeen. Mikael tunsi alueen hämärästi. Hän oli käynyt siellä muutaman kerran, kun Hanna asui siellä, mutta ei ollut koskaan kiinnittänyt paljon huomiota ympäristöön. Nyt hän näki kaiken uusin silmin. Kapeita katuja, yksinkertaisia taloja, monet huonokuntoisia. Lapsia leikkimässä kaduilla. Kova äänistä musiikkia jostain baarista. Täysin erilainen maailma kuin hänen omansa. Se on tuo, herra. Se sininen talo. Tyttö osoitti. Mikael pysäköi pienen, rapistuneen tiilitalon eteen, joka oli maalattu haalistuneella sinisellä, joka oli joskus ollut kirkas. Ruosteinen rautaportti, pieni piha, jossa oli korkeaa ruohoa, ikkunoissa verhot kiinni. Se näytti hylätyltä, mutta ei ollut. Siellä oli merkkejä äskettäisestä elämästä, pyykkiä ripustettuna takapihan narulle, vanha kolmipyörä kaatuneena nurkassa. Hän nousi autosta jalat heikkoina. Tyttö jäi taakse, tarkkaillen kunnioittavan matkan päästä. Mikael kulki portista, joka narisi kovaa. Hän nousi 3 porrasta ovelle. Koputti puuoveen. 1, 2, 3. Askelia toisella puolella. Hitaat epäröivät. Mikael pidätti hengitystään. Ovi avautui raolleen, ketjun varassa, ja siinä, kapeassa raossa, olivat kasvot, joita hän ei ollut nähnyt 2 vuoteen. Kasvot, joiden olisi pitänyt olla haudassa. Hanna,
hänen entinen vaimonsa, elossa, kalpea kuin haamu, silmät laajentuneina, puhtaasta kauhusta, mutta kiistatta elävä ja todellinen. Mikael, hän kuiskasi, ääni kuristuneena. Miten sinä? Mitä sinä täällä teet? Hän ei vastannut. Hän työnsi ovea voimalla, rikkoen ketjun. Hanna kompastui taaksepäin, nostaen kädet rinnalleen. Mikael astui pimeään taloon, hänen katseensa pyyhkiessä ympäristöä epätoivoisesti. Pieni olohuone, vanha sohva, vanha televisio, uudelleen lämmitetyn ruuan haju. Ja siellä, sohvalla istuen, 2 tyttöä katsoi häntä suurilla, pelokkailla silmillä. Laura ja Milja, isompia, pidemmät hiukset, yksinkertaiset vaatteet, mutta he ne olivat. Jokainen piirre, jokainen ilme, hänen tyttärensä, elossa, hengittämässä, todellisia. Mikael lankesi polvilleen siihen paikkaan, keskelle olohuonetta. Hänen kurkustaan pääsi ääni, puoliksi naurua, puoliksi nyyhkytystä. Hän ojensi, kätensä yritti puhua, mutta sanat eivät tulleet ulos. Kyyneleet virtasivat hallitsemattomasti. 2 vuotta surua, tuskaa, vierailuja hautausmaalla, ja he olivat täällä. Elossa, koko ajan, elossa. Tytöt eivät juosseet hänen luokseen. He pysyivät sohvalla toisiinsa tarrautuneina, katsoen pelon ja hämmennyksen vallassa. He eivät tunnistaneet häntä, tai mikä pahempaa, heidät oli opetettu olemaan tunnistamatta häntä. Isä on täällä. Hän onnistui sanomaan ääni murtuneena, minun vauvani isä on täällä, te olette elossa. Herra? Lauran ääni oli epäröivä, pelokas. Kuka te olette? Äiti, kuka tuo mies on? Niiden sanojen aiheuttama kipu oli suurempi kuin mikään, mitä Mikael oli koskaan tuntenut. Hänen omat tyttärensä eivät tunteneet häntä. Hän katsoi Hannaa, joka nojasi seinään. Vapisten kyyneleet valuivat hänen kasvoillaan. Mitä sinä teit? Hän kysyi, ääni matala, mutta täynnä vihaa. Mitä helvettiä sinä teit, Hanna? Mikael, minä voin selittää. Minä. Hän aloitti, mutta Mikael nousi äkisti ylös ja keskeytti. Selittää. Haluat selittää, miksi teeskentelit, että tyttäremme olivat, miksi sait minut uskomaan, että he olivat 2 vuoden ajan? Hän ei saanut sanaa sanottua. Se sattui liikaa. Tiedätkö, mitä olen käynyt läpi? Onko sinulla aavistustakaan? Hanna nyyhkytti nyt, hänen kehonsa tärisi. Se oli heidän turvallisuutensa vuoksi, Mikael. Minun piti suojella heitä. Piti saada sinut uskomaan. Kaikkien piti uskoa. Suojella miltä, keneltä, minulta. Mikael astui eteenpäin ja Hanna käpertyi vielä enemmän. Ei sinulta, ei koskaan sinulta. Oli vaarallisia ihmisiä minun perässäni, menneisyydestäni. He aikoivat käyttää tyttöjä minua vastaan. Uhkailivat. Sanoivat, että veisivät heidät minulta, paljastaisivat asioita, pilaisivat kaiken. Jouduin paniikkiin. Löysin jonkun, joka pystyi auttamaan, joka tunsi ihmisiä poliisissa, joka pystyi väärentämään asiakirjat, saamaan sen näyttämään todelliselta. Mikael pudisti päätään epäuskoisena. Väitätkö, että maksoit onnettomuuden väärentämisestä, että lahjoit poliiseja, että käytit tuntemattomia ruumiita huijataksesi meitä? Ei ollut ruumiita, Mikael. Ei ollut mitään ruumiita. Kaikki oli lavastettua. Asiakirjat, raportit. Se maksoi melkein koko elatusavun, jonka annoit minulle, sekä lainaamaani rahaa. Mutta se toimi. Kaikki uskoivat, ja tytöt olivat turvassa. Turvassa? Mikael osoitti tyttäriään, jotka seurasivat keskustelua kauhuissaan. Katso heitä, Hanna, he ovat peloissaan. Asuvat tässä kurjassa talossa, eristettyinä maailmasta ilman elämää, jonka he ansaitsisivat. Onko tämä turvassa olemista? Hanna valui seinää pitkin lattialle, halaten polviaan. Tein sen, minkä parhaaksi näin. Olin epätoivoinen. Uhkaukset olivat todellisia, Mikael. En voinut ottaa riskiä. Entä minä? Hänen äänensä särkyi. Ajattelitko minua? Mitä tämä tekisi minulle? Annoit minun kärsiä 2 vuotta, tuhota itseni.
melkein menettää kaiken, uskoen, että tyttäreni olivat. Mikael ei voinut jatkaa. Viha ja tuska olivat liian suuria. Hän katsoi jälleen Lauraa ja Miljaa, jotka nyt itkivät hiljaa peloissaan huudosta. Hänen sydämensä särkyi jälleen. Hänen vauvansa, jotka eivät edes tunnistaneet häntä. Mitä kerroit heille? Minusta, hän kysyi. Hanna epäröi ennen kuin vastasi, ääni heikkona. Että olit lähtenyt pois, ettet voinut enää nähdä heitä, että niin oli parempi. Lisää valheita, lisää manipulointia. Mikael veti syvään henkeä, yrittäen hallita tunteiden myrskyä. Hänen piti ajatella, hänen piti toimia, mutta ensin hänen oli päästävä pois sieltä, ennen kuin tekisi jotain, mitä katuisi, ennen kuin hänen vihansa nielaisisi hänet kokonaan. Mikael hoiperteli ulos talosta, kuin olisi saanut iskun vatsaan. Raikas katuilma osui hänen kasvoilleen, mutta ei tuonut helpotusta. Mikään ei voinut lievittää myrskyä, joka räjähti hänen sisällään. Viha, shokki, helpotus, hämmennys, kaikki sekoittuneena käsittämättömäksi massaksi, joka uhkasi tukahduttaa hänet. Hän nojasi Mercedeksen konepeltiin, hengitti syvään, yrittäen saada jonkinlaista hallintaa takaisin. Köyhä tyttö oli edelleen siellä, odottaen turvallisen matkan päässä. Nähdessään Mikaelin tulevan ulos, hän lähestyi hitaasti. Herra, se oli totta, eikö? En valehdellut. Mikael katsoi häntä kuin näkisi hänet ensimmäistä kertaa. Tuo hento, paikkavaatteinen lapsi oli juuri muuttanut hänen elämänsä täysin. Ilman häntä hän jatkaisi hautausmaalla käymistä joka lauantai, puhuisi tyhjille haudoille, tuhoaisi itseään hitaasti. Tyttö oli pelastanut paitsi hänen tyttärensä, myös hänet itsensä. Hän otti lompakkonsa vapisevin käsin ja veti esiin kaikki 100 euron setelit, jotka hänellä oli. Niitä oli ainakin 10. 1000 euroa, kuten luvattu, plus loput. Ota, nämä ovat sinun, olet ansainnut joka sentin. Tytön silmät laajenivat, kun hän otti rahat kunnioittavasti. Herra, minä. Paljon kiitoksia. Äiti paranee nyt, hän voi ostaa lääkkeitä ja ruokaa ja... Mikä sinun nimesi on? Mikael keskeytti. Aino, herra. Aino Koskinen. Aino, olet hyvin rohkea tyttö. Älä koskaan unohda sitä. Teit tänään jotain hyvin tärkeää. Hän onnistui saamaan aikaan heikon hymyn. Tarvitsetko kyydin kotiin? Tyttö pudisti päätään ja lähti jo juoksemaan. Ei, herra, kotini on ihan lähellä, kiitos, paljon kiitoksia. Mikael katsoi tytön katoavan kadulle, puristaen rahoja rintaansa vasten. Sitten hän käänsi katseensa takaisin siniseen taloon. Hänen oli palattava sinne. Hänen oli ymmärrettävä täysin, mitä oli tapahtunut. Mutta mikä tärkeintä, hänen oli puhuttava tyttärilleen. Heidän oli tiedettävä, kuka hän oli. Heidän oli tiedettävä, ettei hän koskaan ollut hylännyt heitä, että hän oli kärsinyt joka sekunti ilman heitä. Hän veti syvään henkeä ja palasi sisään. Hanna oli edelleen olohuoneen lattialla, käpertyneenä, kasvot punaisina itkusta. Kaksoset olivat yhä sohvalla, toisiinsa tarrautuneina. Nähdessään hänen tulevan uudelleen sisään, Milja piilotti kasvonsa Lauran olkapäähän. Mikael pakotti itsensä pysymään rauhallisena. Hän lähestyi hitaasti, polvistui heidän eteensä pitäen kunnioittavaa etäisyyttä, jotta ei pelästyttäisi heitä enempää. Kun hän puhui, hänen äänensä oli niin lempeä kuin mahdollista. Laura, Milja. Tiedän, ettette muista minua. Olitte hyvin pieniä, vain 6-vuotiaita, kun lakkasimme näkemästä, mutta minä olen teidän isänne, nimeni on Mikael. Rakastan teitä enemmän kuin mitään tässä maailmassa. Olen aina rakastanut. En koskaan hylännyt teitä. Luulin, että olin menettänyt teidät ikuisesti. Ja se, että saan tänään tietää teidän olevan elossa, on paras lahja, jonka olen koskaan saanut. Laura katsoi häntä varovaisin silmin. Oletko sinä meidän isämme? Oikeasti. Oikeasti, prinsessani. Mutta äiti sanoi, että sinä olit lähtenyt pois, sanoi Milja ohuella äänellä, että et enää halunnut meitä. Mikael tunsi uuden vihan aallon Hannaa kohtaan,
mutta nieli sen. Nyt ei ollut aika riidellä. Oli aika rakentaa uudelleen. Teidän äitinne oli sekaisin. Tapahtui monimutkaisia asioita, jotka ymmärrätte, kun olette isompia. Mutta vannon kaiken pyhän kautta, etten koskaan halunnut lähteä. Halusin olla kanssanne joka päivä. Miksi et sitten ollut, kysyi Laura, joka oli aina suorempi. Se oli reilu kysymys. Miten selittää 8-vuotiaalle, että äiti oli järjestänyt taidokkaan huijauksen saadakseen hänet uskomaan heidän kuolleen? Miten pukea sanoiksi sen kauhun tuhoamatta sitä äidinkuvaa, joka heillä vielä oli? Koska minua huijattiin, hän sanoi lopulta, valiten sanansa huolellisesti. Joku sai minut uskomaan johonkin, mikä ei ollut totta, ja olin hyvin surullinen pitkän aikaa, mutta nyt olen löytänyt teidät, enkä enää koskaan päästä teitä lähtemään, en koskaan. Hanna nosti päänsä. Mikael, et voi vain viedä heitä, olen heidän äitinsä, minulla on huoltajuus. Mikael kääntyi häntä kohti silmät tulessa. Menetit kaikki oikeudet näihin lapsiin sillä hetkellä, kun päätit teeskennellä sillä hetkellä, kun päätit huijata kaikkia. Väärensit virallisia asiakirjoja, Hanna. Lahjoit viranomaisia. Syyllistyit petokseen. Se on rikos. Vakava rikos, ja sinä tiedät sen. Hanna kalpeni entisestään. Aiotko ilmiantaa minut? Mikael, ole kiltti, olen heidän äitinsä. Luuletko ansaitsevasi mitään huomiota? Sen jälkeen mitä teit? Hän vapisi pidätellystä raivosta. Onko sinulla aavistustakaan, millaista se oli? Herätä joka päivä luulen, että tyttäreni olivat, etten enää koskaan näkisi heidän hymyään, kuulisi heidän ääntään. Käydä hautausmaalla joka viikko, viedä kukkia tyhjille haudoille. Menetin melkein kaiken, Hanna, yrityksen, järkeni, elämänhaluni, ja sinä olit täällä koko ajan piilotellen heitä, myrkyttäen heitä minua vastaan. Tein sen suojellakseni heitä, Hanna huusi takaisin. Uhkaukset olivat todellisia, Mikael. Ihmisiä menneisyydestäni, asioita, joista et tiedä. Kerro sitten minulle, selitä millainen uhka oikeuttaa kaiken tämän. Hanna veti syvään, henkeä pyyhkien kyyneleitä. Tytöt seurasivat peloissaan ymmärtämättä täysin, mitä tapahtui. Mikael tajusi, että heidän oli käytävä tämä keskustelu poissa heidän kuullen. Ei ollut reilua, että he joutuivat todistamaan sitä. Laura, Milja, voitteko mennä hetkeksi huoneeseenne? Isän pitää puhua äidin kanssa aikuisten asioista. Ei, Laura sanoi ja laittoi kätensä puuskaan. Me haluamme jäädä. Tämä koskee meitä, eikö niin? Mikael ei voinut olla hymyilemättä pienesti. Hänen tyttärensä oli itsepäinen, vahva, juuri niin kuin hän muisti. Hyvä on, voitte jäädä, mutta jos alkaa pelottaa liikaa, sanokaa minulle. Jooko? He nyökkäsivät juhlallisesti. Mikael kääntyi takaisin Hannan puoleen odottaen. Tämä huokaisi, lyötynä, ja alkoi puhua. Tarina, joka paljastui, oli likainen, monimutkainen. Hän tuli perheestä, jolla oli ongelmallinen historia. Hänen isänsä, jota Mikael ei koskaan ollut tuntenut hyvin, oli sekaantunut vääriin ihmisiin ennen kuolemaansa. Velkoja, hämäriä sopimuksia, ja vuosia myöhemmin nämä ihmiset palasivat perimään saataviaan. He eivät halunneet Hannalta rahaa, vaan tietoja Mikaelin perheen liiketoimista, luulen, että hänellä oli niihin pääsy. Kun he tajusivat, ettei hänellä ollut mitään hyödyllistä, he alkoivat uhkailla lapsilla. He sanoivat, että ottaisivat tytöt, käyttäisivät heitä sinua vastaan, minua vastaan. Jouduin paniikkiin, Mikael. En tiennyt, mitä tehdä. Hain apua, löysin jonkun, joka tunsi korruptoituneita ihmisiä poliisissa, jotka pystyivät luomaan väärennettyjä asiakirjoja. Ajatuksena oli saada kaikki uskomaan, että me kolme olimme, ettemme olleet enää täällä. Siten nuo ihmiset menettäisivät mielenkiintonsa, ilman panttivankeja, ilman vipuvartta. Ja se toimi? Mikael kysyi skeptisesti. Kyllä. Kun uutinen levisi, he katosivat. En kuullut heistä enää koskaan. Etkä ajatellut kertoa minulle, pyytää minulta apua. Olisin voinut palkata turvamiehiä, muuttaa tytöt toiseen kaupunkiin, mitä tahansa muuta kuin tämän. Et ymmärrä. Hanna nousi ylös turhautuneena. Noilla ihmisillä oli kontakteja poliisin sisällä. Jokainen liikkeemme olisi jäljitetty.
Ainoa tapa suojella Lauraa ja Miljaa oli saada heidät katoamaan kokonaan, ja jotta se toimisi, sinunkin piti uskoa, kaikkien piti. Mikael pudisti päätään epäuskoisena. Vaikka tarina olisi totta, vaikka uhkaukset olisivat olleet todellisia, mikään ei oikeuttanut sitä, mitä hän oli tehnyt. Mikään ei oikeuttanut 2 vuotta psykologista kidutusta. Olet sairas, Hanna, tarvitset apua. Ehkä, hän myönsi pienellä äänellä. Mutta tytöt ovat elossa, he ovat turvassa. Eikö se merkitse mitään? Millä hinnalla? Mikael katsoi ympärilleen kurjaa taloa, pelokkaita tyttäriään. Katso, millaisissa oloissa olet pitänyt heitä. Ilman kunnon koulua, ilman ystäviä, ilman elämää. Tämä ei ole suojelua, Hanna. Tämä on vankeutta. Milja alkoi itkeä hiljaa. Laura halasi häntä, mutta hänelläkin oli kyyneleet silmissään. Tyttäriensä näkeminen sellaisina tuhosi Mikaelin. Hän lähestyi epäröiden ja avasi kätensä. Hänen yllätyksekseen ja suureksi helpotuksekseen Laura nousi ja tuli hänen luokseen. Sitten Milja seurasi perässä, ja siinä köyhässä ja surullisessa olohuoneessa Mikael halasi tyttäriään ensimmäistä kertaa 2 vuoteen. He olivat nyt isompia, painavampia, mutta halaus oli sama. Tiukka, epätoivoinen, täynnä rakkautta. Mikael itki avoimesti, välittämättä. Hän itki kaiken, mitä oli pidätellyt, kaiken tuskan, kaiken helpotuksen, kaiken. Tytötkin itkivät, ymmärtämättä täysin, mutta tuntien, että jotain tärkeää oli tapahtumassa. Vien heidät mukanani, Mikael sanoi, kun vihdoin pystyi puhumaan. Tänään. Nyt. He palaavat kotiin, huvilaan, saavat huoneensa takaisin, lelunsa kaiken. Mikael, odota. Hanna astui eteenpäin. Ei se voi mennä noin yhtäkkiä. He tarvitsevat aikaa, sopeutumista. Sopeutumista. Hän tuijotti naista. Heidän täytyy päästä pois täältä. Ja sinä vastaat teoistasi. En ilmoita sinua poliisille nyt, koska en halua traumatisoida tyttöjä enempää. Mutta tämä ei lopu tähän, Hanna. Hoidamme tämän oikealla tavalla, asianajajien, tuomareiden, kaiken kanssa. Ja lopulta minä saan tyttärieni täyden huoltajuuden. Sen takaan. Hanna tiesi hävinneensä. Hän nyökkäsi hitaasti, kyyneleet valuivat. Voinko edes hyvästellä heidät? Kunnolla. Mikael epäröi, mutta suostui. Hanna polvistui kaksosten eteen, pitäen kiinni heidän pienistä käsistään. Tytöt, te lähdette nyt isän mukaan. Hän pitää teistä hyvää huolta, antaa kaiken mitä ansaitsette. Teillä tulee olemaan parempi elämä, paljon parempi. Äiti rakastaa teitä hyvin paljon, tulee aina rakastamaan. Ja ehkä jonain päivänä voitte antaa minulle kaiken anteeksi. Tytöt halasivat äitiään, hämmentyneinä, peloissaan äkillisistä muutoksista. Mikaelin täytyi olla vahva, hänen täytyi vetää heidät lempeästi, ohjata heidät ovelle. Hän ei voinut antaa heidän jäädä sinne enää hetkeksikään. Hänen oli saatava heidät pois siitä paikasta, siitä tilanteesta, mahdollisimman nopeasti. Matkalla autolle Laura tarttui hänen käteensä. Isä, aiotaanko me oikeasti asua sinun kanssasi? Kyllä, prinsessani, ikuisesti. Ja onko siellä oikeasti uima-allas, niin kuin äiti puhui? Mikael hymyili kyynelten läpi. On, ja valtava huone vain teille 2, kaikkine leluineen mitä haluatte. Tytöt katsoivat toisiaan, innostuksen välähdys silmissään. He olivat loppujen lopuksi lapsia. Lelujen ja uima-altaan lupaus oli yhä voimakas. Hän avasi takaoven, auttoi heidät sisään, laittoi turvavyöt kiinni. Ennen oven sulkemista hän suuteli kummankin otsaa. Hänen tyttönsä. Takaisin. Todella takaisin. Huvila Espoon Westendissä oli täsmälleen sellainen kuin Mikael oli sen sinä aamuna jättänyt. Valtava, ylellinen, tyhjä. Mutta nyt, kun Laura ja Milja astuivat portista sisään hänen kanssaan, talo tuntui heräävän syvästä unesta. Valot, jotka hän sytytti, valaisivat käytäviä, jotka eivät olleet nähneet elämää pitkään aikaan. Tyttöjen askeleet kaikuivat eteisen marmorilattialla, arkoina, epäröivinä. Kaksoset katsoivat kaikkea silmät suurina. Mikael yritti nähdä heidän silmiensä kautta,
Kuvitella, miltä kaikki tuo yltäkylläisyys mahtoi näyttää 2 vuoden jälkeen, jotka he olivat eläneet rapistuneessa talossa Havukoskella. Kristallikruunu, leveät portaat, taulut seinillä, kalliit huonekalut. Kaiken täytyi tuntua kuin sadusta tai ehkä pelottavan epätodelliselta. Tämä on tosi iso, Milja kuiskasi, pitäen tiukasti kiinni siskonsa kädestä. Tämä on nyt meidän kotimme, Laura vastasi yrittäen vaikuttaa rohkealta, mutta hänenkin äänensä vapisi. Mikael polvistui heidän eteensä. Tiedän, että tämä on paljon kerralla. Iso muutos, uusi paikka, minä, jota tuskin muistatte. Mutta lupaan, että etenemme hitaasti teidän tahdissanne. Haluatteko nähdä huoneenne? Tytöt vaihtoivat katseita ja nyökkäsivät. Mikael ohjasi heidät yläkertaan, toisen kerroksen käytävää pitkin, viimeiselle ovelle oikealla. Kun hän avasi sen, kuivien kukkien ja pölyn tuoksu levisi ulos. Huone oli koskematon siitä kauheasta päivästä lähtien 2 vuotta sitten. Hän ei ollut pystynyt menemään sinne kertaakaan. Vaihtoehtoina oli ollut sen säilyttäminen tai täydellinen sekoaminen. Mutta nyt, nähdessään tyttöjen astuvan sisään ja katselevan ympärilleen epäröivän tunnistavasti, Mikael tiesi tehneensä oikean valinnan pitäessään kaiken ennallaan. 2 sänkyä, prinsessapäiväpeitoilla, hylly täynnä kirjoja ja nukkeja. Nukke kotin nurkassa. Lelulaatikko, joka pursui yli, kaikki odotti heitä. Minä muistan tämän paikan, Laura sanoi yhtäkkiä kävellen toisen sängyn luo. Tämä oli minun sänkyni, ja tuo oli Miljan. Sinä muistat? Milja kysyi vaikuttuneena. Vähän, täällä on nalle, iso ruskea nalle. Missä se on? Mikael meni kaapille ja otti esiin pehmonallen, joka oli kulunut käytössä. Tässä. Saitte tämän 5-vuotissyntymäpäivänänne. Laura halasi nallea tiukasti, sulkien silmänsä. Kyynel vieri hänen poskelleen. Muistin sen. Luulin, että se oli unta. Sen näkeminen särki ja kokosi Mikaelin sydämen samanaikaisesti. Hänen tyttönsä muistivat. Siellä oli vielä muistoja, haudattuna 2 vuoden valheiden ja manipuloinnin alle. He voisivat rakentaa uudelleen noille hauraille perustuksille. He voisivat yhdistyä uudelleen. Teillä on varmaan nälkä. Mitä jos tilaisin pizzaa? Pidättekö yhä pizzasta? Hän kysyi yrittäen normalisoida hetkeä. Me rakastamme pizzaa, Milja sanoi, piristyen hieman. Mutta äiti osti sitä vain, kun oli ylimääräistä rahaa, mikä oli melkein ei koskaan. Jälleen yksi isku. Hanna sai 4 000 euroa kuukaudessa ja silti piti tyttäriään puutteessa. Mihin se raha meni? Lahjuksiin, velkojen maksuun. Mikael päätti olla ajattelematta sitä nyt. Hänellä oli tärkeämpiäkin huolia. Hän jätti tytöt tutkimaan huonetta ja meni alakertaan tekemään tilausta. Matkalla hän soitti veljelleen Pekalle. Tämä vastasi toisella soitolla, uninen ääni. Kello oli jo yli 10 illalla. Mikael, onko kaikki hyvin? Et koskaan soita tähän aikaan. Pekka, sinun täytyy tulla tänne nyt, ja sinun on istuttava, kun kerron. Kertoa mitä? Pelästytät minut. Laura ja Milja ovat elossa. Hiljaisuus toisessa päässä, sitten Pekan ääni, epäuskoinen. Mitä? Mikael, juotko sinä taas? Tämä ei ole hauskaa. Tämä ei ole vitsi. He ovat täällä huvilassa omassa huoneessaan, elossa, hengittämässä, todellisia. Mikael tunsi äänensä pettävän. Hanna lavasti kaiken, onnettomuuden, asiakirjat kaiken. Tytöt olivat piilossa koko tämän ajan. Hän kuuli Pekan kiroilevan toisessa päässä avainten kahinaa. Olen siellä 15 minuutissa. Älä lähde minnekään. Älä tee mitään. Odota, että tulen. Mikael suostui ja lopetti puhelun. Hän tilasi 3 isoa pizzaa tietäen, että Pekka saapuisi nälkäisenä kuten aina. Sitten hän palasi yläkertaan. Tytöt olivat asettuneet, kumpikin omassa vanhassa sängyssään. He selasivat satukirjaa ja kuiskuttelivat keskenään. Nähdessään hänet he hymyilivät arasti. Pekka setä on tulossa, Mikael sanoi. Muistatteko häntä? Tytöt pudistivat päätään. Tietenkin. He olivat vain 6-vuotiaita, kun kaikki tapahtui. Hän on minun veljeni, teidän setänne. Hän on mukava. Pidätte hänestä.
Hän toi aina suklaata tullessaan käymään. Suklaata. Miljan silmät kirkastuivat. Olen varma, että hän tuo tänäänkin. Pekka saapui ennen pizzaa, rynnäten taloon kuin pyörremyrsky. Hän nousi portaita 2 askelmaa kerrallaan Mikaelin äänen ohjaamana. Kun hän astui huoneeseen ja näki kaksoset istumassa sängyillään, hän pysähtyi äkisti. Hänen kasvoillaan näkyi sarja ilmeitä. Shokki, epäusko, ilo, hämmennys, kunnes ne lopulta muuttuivat kyyneleiksi. Hän, joka oli aina ollut veljeksistä hallitumpi, murtui siihen paikkaan. Hyvä luoja, hyvä luoja. Se on totta. He ovat täällä. He ovat todella täällä. Mikael halasi häntä, molemmat miehet itkivät avoimesti. Tytöt katselivat ymmärtämättä täysin, mutta tuntien ilmassa leijuvan raaan tunteen. Hetken kuluttua Pekka kokosi itsensä, pyyhki kasvonsa ja lähestyi hitaasti. Hei tytöt, olen teidän Pekka-setänne. Olitte ihan pieniä, kun näimme viimeksi. Olen niin onnellinen nähdessäni, että voitte hyvin. Hei Pekka-setä, Laura sanoi kohteliaasti. Toitko suklaata? Milja kysyi aina suorempi. Pekka nauroi kyynelten läpi. En tänään, mutta huomenna palaan vuoren kokoisen suklaamäärän kanssa. Lupaan. Ovella soi kello, ilmoittaen pizzan saapumisesta. He menivät kaikki yhdessä alas, ja ensimmäistä kertaa 2 vuoteen huvilan ruokapöydässä oli enemmän kuin yksi henkilö. Mikael katseli tyttöjen ahmivan pizzapaloja, juttelevan keskenään, esittävän silloin tällöin arkoja kysymyksiä talosta, tulevista päivistä. Pekkakin söi, mutta ei voinut lakata katsomasta veljen tyttäriään, yhä käsitellen näkemänsä mahdottomuutta. Kun tytöt menivät vessaan, Pekka kumartui Mikaelin puoleen. Entä Hanna? Mitä aiot tehdä hänelle? En tiedä vielä, Mikael myönsi. Haluan haastaa hänet oikeuteen, ottaa huoltajuuden lopullisesti, varmistaa, ettei hän enää koskaan voi tehdä mitään tällaista. Mutta samalla en halua, että tytöt näkevät äitinsä poliisin viemänä. He ovat kokeneet jo tarpeeksi traumaa. Tarvitset asianajajan, heti huomenna. Tämä on monimutkaista, Mikael. Virallisten asiakirjojen väärentäminen, viranomaisten lahjonta, petos, ne ovat vakavia rikoksia, vaikka hänen tarkoituksensa olisikin ollut suojelu. Tiedän, soitan asianajaja Kivelle huomenna aamulla. Hän tietää, miten edetä. Tytöt palasivat haukotellen. Päivä oli ollut pitkä, emotionaalisesti uuvuttava. Mikael vei heidät takaisin huoneeseen, auttoi heitä löytämään pyjamat, jotka ihmeen kaupalla vielä sopivat. Ne olivat hieman tiukkoja, mutta toimivat. Hän peitteli kummankin sänkyynsä, suuteli heidän otsiaan. Hyvää yötä, prinsessani. Huomenna jutellaan lisää. Tutustutaan paremmin. Aloitetaan uusi alku yhdessä. Isä, Laura kutsui, kun hän oli lähdössä. Oletko täällä aamulla? Etkö lähde pois? Mikaelin sydäntä puristi. Olen täällä. Olen aina täällä. Lupaan. Hän jätti oven raolleen, käytävän valon palamaan. Alakerrassa Pekka odotti häntä 2 oluen kanssa. He istuivat sohvalle, hiljaa pitkän hetken vain käsitellen tapahtunutta. Uskotko sinä sitä, Pekka kysyi lopulta, että hän teki kaiken uhkausten takia suojellakseen heitä? Mikael mietti. En tiedä. Osa minusta haluaa uskoa, että oli jokin muu syy kuin puhdas pahuus. Mutta toinen osa ajattelee, että se on tekosyy, että hän halusi elatusapurahat ilman vastuuta, halusi kadota, aloittaa alusta ja käytti tyttöjä pelinappuloina. Entä jos uhkaukset olivat todellisia, jos hän todella yritti suojella heitä? Vaikka olisivatkin, Pekka, mikään ei oikeuta sitä, mitä hän teki, ei mikään. Oli 1000 muuta tapaa hoitaa se, kertoa minulle, mennä oikean poliisin puheille, palkata turvamiehiä, muuttaa laillisesti toiseen kaupunkiin. Mutta ei. Hän valitsi julmimman, tuhoisimman tavan. Sai minut uskomaan, että tyttäreni sai minut kärsimään suunnattomasti. Ja kaiken lisäksi myrkytti tytöt minua vastaan. Se ei ole suojelua, se on sairasta manipulointia. Pekka nyökkäsi juoden oluttaan. Ja nyt, miten aiot rakentaa uudelleen? Päivä kerrallaan. Palkkaan lastenpsykologin.
parhaan mahdollisen. Tytöt tarvitsevat apua kaiken tämän käsittelyyn. Minäkin tarvitsen. Ja sitten, hitaasti, yhdistymme uudelleen. Opettelemme uudelleen olemaan perhe. Siitä tulee vaikeaa. Tiedän, mutta he ovat elossa, Pekka. Elossa. Eilen luulin, etten enää koskaan näkisi heitä. Tänään he nukkuvat omassa huoneessaan muutaman metrin päässä. Mikä tahansa vaikeus on pientä sen rinnalla. Pekka hymyili, nostaen pulloaan. Mahdottoman tapahtumiselle. Mahdottomalle, Mikael kohotti Maljan. He juttelivat myöhään, tekivät suunnitelmia, keskustelivat seuraavista askelista. Kun Pekka vihdoin lähti, kello oli jo yli puolen yön. Mikael nousi hitaasti ylös, kurkisti tyttöjen huoneeseen. Molemmat nukkuivat syvästi, Laura halaten ruskeaa nallea, Milja käpertyneenä kuten aina vauvasta asti. Ensimmäistä kertaa 2 vuoteen Mikael meni sänkyynsä tuntien rinnassaan muutakin kuin epätoivoa. Se oli pelkoa sekoittuneena toivoon, pelkoa siitä, että hän pilaisi kaiken, ettei onnistuisi yhdistymään uudelleen, että arvet olisivat liian syviä, mutta myös toivoa. Toivoa rakentaa uudelleen, saada perheensä takaisin, olla jälleen isä. Hän asettui makuulle, mutta ei saanut unta. Hän tuijotti kattoa, kävi läpi jokaisen hetken tuosta surrealistisesta päivästä. Aamulla hän oli ollut murtunut mies menossa hautausmaalle, kuten oli tehnyt 2 vuotta. Nyt hän oli isä, jonka tyttäret olivat palanneet. Elämä saattoi muuttua hetkessä. Pahempaan, kuten hän oli oppinut 2 vuotta sitten, tai parempaan, kuten hän oli tänään saanut selville. Lopulta väsymys voitti. Ensimmäistä kertaa 730 päivässä Mikael Virtanen nukkui ilman painajaisia, koska hänen pahimmat painajaisensa eivät enää olleet totta. Hänen tyttärensä olivat elossa, ja se muutti kaiken. Seuraavat viikot olivat Mikaelin elämän haastavimmat. Haastavammat kuin imperiumin rakentaminen tyhjästä, haastavammat kuin musertavan surun kohtaaminen, haastavammat jopa kuin järkyttävän totuuden paljastuminen, koska suhteen uudelleenrakentaminen tyttäriin, jotka tuskin muistivat häntä, jotka oli opetettu epäilemään, jotka kantoivat syviä traumoja, oli navigointia tuntemattomalla alueella ilman karttaa tai kompassia. Ensimmäiset päivät olivat suhteellisen rauhallisia. Tytöt tutkivat huvilaa varovaisen uteliaasti, ihmettelivät uima-allasta ja uusia leluja, joita Mikael osti kasapäin. Mutta se oli pinnallista, haurasta rauhaa. Mikael huomasi sen heidän välisistään katseista, kuiskatuista keskusteluista, kun he luulivat, ettei hän kuullut. He käsittelivät, yrittivät ymmärtää, päättivät, voisivatko luottaa tähän outoon mieheen, joka väitti olevansa heidän isänsä. Tohtori Helena Mäkinen, lastenpsykologi, jota Pekka oli suositellut, aloitti istunnot toisella viikolla. Hän oli noin 50 nainen, harmaat hiukset nutturalla, punasankaiset silmälasit, rauhallinen ääni, joka herätti luottamusta. Hän tuli 3 kertaa viikossa, puhui kaksosten kanssa erikseen ja yhdessä, työskennellen hitaasti hämmennyksen ja katkeruuden kerrosten läpi. Tämä on pitkä prosessi, Mikael, hän selitti 4. istunnon jälkeen. Tytöt ovat joutuneet intensiivisen psykologisen manipuloinnin kohteeksi. Hanna on ehdollistanut heidät uskomaan, että olit hylännyt heidät, ettet rakastanut heitä. Näiden valheiden purkaminen samalla, kun he käsittelevät paljastusta, että äiti valehteli kaikesta, vaatii aikaa ja paljon kärsivällisyyttä. Minulla on kärsivällisyyttä, Mikael sanoi, mutta hänen äänensä vapisi. Minulla on kaikki maailman aika. Haluan vain, että he voivat hyvin. He tulevat voimaan hyvin. Laura reagoi hyvin, hän on emotionaalisesti avoimempi. Milja on sulkeutuneempi, hänen kanssaan menee kauemmin, mutta molemmat haluavat uskoa sinuun. Se on jo puoli voittoa. Mikael noudatti tohtorin ohjeita uskonnollisesti, ei painostusta halauksiin tai rakkauden tunnustuksiin. Antaa tyttöjen tulla hänen luokseen omassa tahdissaan. Luoda ennustettavia rutiineja turvallisuuden tunteen luomiseksi. Olla johdonmukainen, kärsivällinen, läsnä. Hän ilmoitti heidät arvostettuun yksityiskouluun. Prosessi oli monimutkainen,
koska asiakirjoja ja 2 viime vuoden koulutodistuksia puuttui. Mikaelin oli palkattava asianajajia selvittämään byrokraattisia kysymyksiä, todistamaan tyttöjen henkilöllisyys, vaikka heidät oli teknisesti rekisteröity kuolleiksi. Se oli kafkamainen oikeudellinen vyyhti, mutta lopulta hän onnistui. Ensimmäinen koulupäivä oli traumaattinen. Tytöt, jotka olivat olleet eristyksissä 2 vuotta minimaalisella kotiopetuksella, olivat nyt valtavassa koulussa, täynnä vieraita lapsia, opettajia, sääntöjä. Milja itki niin paljon, että Mikaelin oli jäätävä kouluun koko aamuksi, istumaan luokan ulkopuolella, vain jotta tyttö tietäisi hänen olevan siellä. Laura oli rohkea, nieli kyyneleensä, mutta saapui kotiin kalpeana ja uupuneena. Se oli kamalaa, hän sanoi sinä iltana illallisella. Kaikki kysyivät, mistä me tulimme. Miksi emme olleet koulussa aiemmin? En tiennyt, mitä sanoa. Mitä sanoit? Mikael kysyi lempeästi. Että asuimme kaukana ja muutimme juuri. Sitten yksi tyttö sanoi, että vaatteeni olivat rumat. Mikael katsoi täydellisesti sopivaa koulupukua. Vaatteesi eivät ole rumat, ne ovat kauniit. Mutta kaikilla muilla tytöillä oli merkkireput ja kalliit kengät, ja he puhuivat matkoista ja asioista, joista en tiedä mitään. Siinä oli toinen haaste. Laura ja Milja tulivat 2 vuoden äärimmäisestä puutteesta. Nyt heidät oli upotettu etuoikeutettuun ympäristöön, joka oli täysin vieras. He eivät kuuluneet kumpaankaan maailmaan. He olivat lapsia limbossa. Anna aikaa, Mikael sanoi, pitäen kiinni hänen kädestään. Te totutte siihen, saatte ystäviä. Ja jos joku on ilkeä teille, kerro minulle, ratkaisemme sen yhdessä. Mutta kyse ei ollut vain koulusta. Se oli kaikki. Huvilan valtavuus, joka sai heidät tuntemaan itsensä eksyneiksi. Kodinhoitaja, jonka Mikael oli palkannut ja joka pelotti heitä hiljaisella tehokkuudellaan. Gourmet-ruoka, jota Pekka vaati tekemään vieraillessaan, liian hienostunutta yksinkertaiseen makaronilaatikkoon ja hernekeittoon tottuneille makuhermoille. Tuontiautot. Kalliit vaatteet, joita Mikael osti ja joita he eivät osanneet käyttää. Se oli liikaa, liian nopeasti. Ja sitten olivat painajaiset. Miljalla niitä oli melkein joka yö. Hän heräsi huutaen hikisenä, kutsuen äitiään. Mikael juoksi huoneeseen, sytytti valot, yritti rauhoitella. Mutta tyttö työnsi hänet pois, käpertyi Lauran viereen ja kesti tunteja ennen kuin hän nukahti uudelleen. Tohtori Mäkinen sanoi sen olevan normaalia, odotettavissa. Lapset käsittelivät traumaa, mutta nähdä tyttärensä kärsivän eikä pystyä auttamaan, se viilsi Mikaelia syvältä. Laura puolestaan sai raivokohtauksia. Yhtäkkiä hän räjähti, huusi, heitteli tavaroita, sanoi kauheita asioita, että hän vihasi olla siellä, että hän halusi takaisin äidin luo, että Mikael ei ollut oikea isä, vain outo mies, joka oli repinyt heidät kotoa. Mikael nieli, hengitti syvään, muisti terapeutin ohjeet. Älä ota henkilökohtaisesti, älä vastaa vihalla, ole vain läsnä, odota myrskyn laantumista. Kuukausi muuton jälkeen Mikael sai vierailulle asianajaja Kiven. He istuivat huvilan työhuoneessa, ovi kiinni. Asianajajalla oli paksu kansio asiakirjoja. Olen onnistunut keräämään merkittäviä todisteita Hannan tekemästä petoksesta, hän sanoi, levittäen papereita pöydälle. Meillä on lausuntoja ihmisiltä, joita hän lahjoi, rahansiirtoja, jotka osoittavat epäilyttäviä maksuja, väärennettyjä asiakirjoja. Tämä on vankka tapaus. Emme voi ainoastaan viedä häneltä huoltajuutta lopullisesti, vaan myös haastaa hänet rikosoikeuteen. Ja mikä olisi tuomio, Mikael kysyi. Vaikea sanoa tarkasti, mutta puhumme useista vakavista rikoksista, julkisten asiakirjojen väärentämisestä, lahjonnasta, petoksesta, helposti 8–10 vuotta. Mikael sulki silmänsä. Osa hänestä halusi sitä, halusi, että Hanna maksaisi, että hän kärsisi todellisia seurauksia teoistaan. Mutta toinen osa, se osa, joka näki tyttäriensä itkevän, kutsuvan äitiään painajaisissaan, epäröi. Tytöt, hän sanoi lopulta. Miten tämä vaikuttaisi heihin? Asianajaja Kivi huokaisi. Rehellisesti sanottuna, se ei olisi helppoa.
Nähdä äitinsä joutuvan oikeuteen, mahdollisesti vankilaan, se jättäisi arpia. Mutta Mikael, se mitä hän teki oli hirvittävää. Se ei voi jäädä rankaisematta. Tiedän, usko pois, tiedän. Mikael hieroi kasvojaan. Mutta tyttäreni ovat kärsineet jo liikaa. Jos Hannan haastaminen rikosoikeuteen merkitsee heille lisää traumaa, en tiedä, onko se sen arvoista. Mitä sitten ehdotat? Haluan täydellisen ja lopullisen huoltajuuden, ilman mahdollisuutta muutokseen. Hanna luopuu kaikista vanhempainoikeuksistaan. Vastineeksi en nosta rikossyytettä. Hän jää vapaaksi, mutta ilman tyttäriä. Ikuisesti. Asianajaja harkitsi. Se on liian anteliasta, ottaen huomioon, mitä hän teki. En tee sitä hänen vuokseen. Teen sen tyttöjen vuoksi. He tarvitsevat rauhaa, vakautta, eivät enempää draamaa, enempää oikeudenkäyntejä, enempää lehtiotsikoita. Haluan sulkea tämän luvun mahdollisimman vähätraumaattisella tavalla. Entä jos hän kieltäytyy, jos hän taistelee huoltajuudesta? Silloin käytämme kaiken, mitä meillä on. Tuhoamme hänet oikeudessa, mutta ensin tarjoamme helpon ulospääsyn. Asianajaja Kivi suostui ja esitti ehdotuksen Hannalle viikkoa myöhemmin. Harvojen yllätykseksi tämä hyväksyi. Hänellä ei todellakaan ollut vaihtoehtoja. Todisteet häntä vastaan olivat murskaavat. Oikeudessa hänet olisi tuhottu. Ainakin näin hän säilytti vapautensa. Paperien allekirjoitustilaisuus oli jännittynyt. Se pidettiin asianajajan toimistossa, neutraalissa, muodollisessa tilassa. Mikael saapui yksin, oli jättänyt tytöt Pekan kanssa. Hanna oli jo siellä, istui, näytti vanhentuneen 10 vuotta 2 kuukaudessa. Liian laiha, syvät silmänaluset, vaatteet roikkuivat hänen yllään. He eivät tervehtineet toisiaan. Istuivat pöydän vastakkaisilla puolilla. Asianajaja Kivi selitti ehdot. Hanna luopui täysin huoltajuudesta. Ei tapaamisoikeutta. Ei yhteydenotto-oikeutta, paitsi jos tytöt itse aikuisina etsisivät yhteyttä. Vastineeksi rikossyytettä ei nostettaisi. Sinä viet minulta tyttäreni, Hanna sanoi käheällä äänellä. Ikuisesti. Sinä veit heidät minulta ensin, Mikael vastasi kylmästi. 2 vuoden ajan. Sait minut uskomaan, että he olivat, etten enää koskaan näkisi heitä. Älä odota minulta sympatiaa nyt. Tein sen, minkä silloin katsoin oikeaksi. Teit sen, mikä oli sinulle sopivaa. Älä yritä muuttaa sitä joksikin jaloksi. Hanna allekirjoitti paperit vapisevin käsin, kyyneleet tippuivat paperille. Kun hän oli valmis, hän katsoi Mikaelia. Kysyvätkö he minusta? Mikael epäröi, sitten päätti kertoa totuuden. Kyllä, erityisesti Milja. Hän itkee sinun perääsi melkein joka yö. Jokin Hannan kasvoilla murtui. Ja sinä? Annatko heidän vihata minua? Aiotko myrkyttää heidät minua vastaan niin kuin luulet minun tehneen? En, Mikael sanoi, ja se oli totta. En aio valehdella heille. He saavat tietää totuuden, koko totuuden, kun ovat tarpeeksi vanhoja ymmärtämään. Mutta en aio tuhota kuvaasi. En tee heille sitä, mitä sinä teit. Annan heidän päättää itse, mitä he sinusta ajattelevat. Hanna nyökkäsi, lyötynä. Nousi ylös, otti laukkunsa. Pysähtyi ovelle, katsoen taakseen. Pidä heistä hyvää huolta, Mikael. Tiedän, etten ansaitse pyytää mitään, mutta pidä hyvää huolta. Pidän aina. Sinun ei tarvitse pyytää sitä. Hän lähti. Mikael tuijotti suljettua ovea pitkän hetken. Hän tunsi olonsa tyhjäksi. Hän oli odottanut tyydytystä, kostoa, jonkinlaista päätöstä, mutta mitään ei tullut, vain tyhjyyttä. Ja tietoisuus siitä, että kaikesta huolimatta tuo nainen oli hänen tyttäriensä äiti, ja osa tytöistä kaipaisi häntä aina. Sinä iltana kotona hän istui Lauran ja Miljan kanssa sohvalla. Tohtori Mäkinen oli sanonut, että oli aika käydä rehellinen, ikätasoinen keskustelu kaikesta tapahtuneesta. Äidistä, valheista, tulevaisuudesta. Tytöt, minun pitää puhua teille tärkeästä asiasta, hän aloitti sydänpuristuksissa. Se koskee teidän äitiänne.
Molemmat tuijottivat häntä suurilla silmillä. Onko äidillä kaikki hyvin? Milja kysyi heti. On, mutta hän ei voi tulla tänne tapaamaan teitä, ei vähään aikaan ehkä, ei pitkään aikaan. Miksi? Laura rypisti otsansa. Sen takia, mitä hän teki, valheiden takia. Mikael nyökkäsi. Äitinne teki vääriä asioita, asioita, jotka satuttivat monia ihmisiä, erityisesti minua ja teitä. Ja nyt niistä seuraa seurauksia. Yksi niistä seurauksista on, että te asutte täällä minun kanssani, ja hän pysyy poissa jonkin aikaa. Ikuisesti? Milja alkoi itkeä. Emmekö me enää koskaan näe häntä? En tiedä, rakkaani, se riippuu monista asioista. Mutta toistaiseksi olemme vain minä ja te, meidän perheemme. Laura halasi siskoaan, lohduttaen häntä. Mutta hänen silmänsä, kun hän katsoi Mikaelia, olivat kovat, syyttävät. Teet tämän kostoksi. Otat hänet meiltä, koska hän satutti sinua. Sanat sattuivat enemmän kuin Mikael odotti. Se ei ole kostoa, Laura, se on suojelua. Suojelua teille ja myös minulle. Se, mitä äitinne teki, oli hyvin vakavaa. En voi ottaa riskiä, että se tapahtuu uudelleen. Hän sanoi, että hän suojeli meitä, pahoilta ihmisiltä. Ja ehkä hän suojelikin. Mutta tapa, jolla hän sen teki, aiheutti paljon vahinkoa. Minulle, teille, monille ihmisille. Joskus, vaikka teemme jotain, luullen sen olevan oikein, se on silti väärin. Ymmärrätte paremmin, kun kasvatte isommiksi. Laura ei vaikuttanut tyytyväiseltä, mutta ei väittänyt vastaan. Milja itki edelleen hiljaa. Mikael halasi heitä molempia, tuntien heidät jännittyneinä sylissään. Tämä oli hinta. Tämä oli uudelleen rakentamisen hinta. Kipu, hämmennys, monimutkaiset tunteet. Mutta hän kestäisi sen. Kestäisi kaiken. Heidän vuokseen. Seuraavat kuukaudet toivat hienovaraisia, mutta merkittäviä muutoksia. Pieniä voittoja, joita Mikael keräsi kuin kallisarvoisia aarteita. Ensimmäinen kerta, kun Milja kutsui häntä isäksi epäröimättä. Päivä, jona Laura juoksi halaamaan häntä palatessaan kokouksesta. Ilta, jona molemmat pyysivät häntä lukemaan iltasadun, spontaanisti, ilman terapeutin kehotusta. Ne olivat hitaita edistysaskelia, 2 askelta eteenpäin, 1 taaksepäin, mutta ne olivat edistysaskelia. Tohtori Mäkinen juhli jokaista virstanpylvästä hänen kanssaan, selittäen, että syvien traumojen paraneminen vie aikaa, että epäjohdonmukaisuudet olivat normaaleja, odotettavissa. Tärkeintä oli yleinen suunta, ja se oli positiivinen. Mikael oli palannut töihin, mutta eri tavalla. Ei enää 16 tunnin työpäiviä kuten ennen. Nyt hän lähti kotoa vietyään tytöt kouluun, palasi ajoissa hakemaan heidät. Osallistui tärkeisiin kokouksiin, delegoi loput. Yritys oli selvinnyt hänen 2 vuoden poissaolostaan. Se selviäisi muutaman tunnin lyhennyksestä nyt. Hänen tyttärensä olivat ehdoton prioriteetti. Pekasta oli tullut jatkuva vieras huvilalla. Hän ilmestyi illallisille, vei tyttöjä retkille. Hänestä tuli suosikkisetä, jota heillä ei koskaan aiemmin ollut. Hän osti vuorittain suklaata, kuten oli luvannut, sekä kirjoja, leluja, kaikkea, mistä arveli heidän pitävän. Se oli liioiteltua, Mikael tiesi, mutta hänellä ei ollut sydäntä pyytää häntä lopettamaan. Pekkakin oli kärsinyt noina 2 vuotena, uskonut menettäneensä veljen tyttärensä. Antaa hänen hemmotella heitä nyt oli hänen tapansa käsitellä, korvata menetettyä aikaa. Koulu helpottui. Tytöt saivat muutamia ystäviä, kilttejä tyttöjä, jotka eivät välittäneet, mistä he tulivat, tai miksi he olivat saapuneet kesken lukuvuoden. Laura liittyi lentopallojoukkueeseen, Milja meni kuoroon. Vähitellen he rakensivat normaalia, terveellistä elämää. Mutta kaikki ei ollut lineaarista edistystä, oli huonoja päiviä. Päiviä, jolloin Milja heräsi itkien kaivaten äitiään. Päiviä, jolloin Laura räjähti vihaan ilman näkyvää syytä, huusi vihaavansa Mikaelia, vihaavansa sitä taloa, haluavansa takaisin Havukoskelle. Niinä hetkinä Mikael tarvitsi kaiken voimansa, jotta ei murtuisi mukana. Yhdessä erityisen vaikeassa tilanteessa hän soitti tohtori Mäkiselle paniikissa. Oli tiistai-iltapäivä.
Laura oli lukittautunut huoneeseensa läksyriidan jälkeen, rikkoi tavaroita, huusi. Milja itki piilossa vessassa. Mikael tunsi itsensä täysin eksyneeksi, riittämättömäksi, kuin olisi epäonnistumassa katastrofaalisesti. Terapeutti tuli huvilalle, rauhoitti tilanteen, puhui pitkään kummankin tytön ja sitten Mikaelin kanssa. He istuivat työhuoneessa, ovi kiinni. Teet kaiken oikein, hän sanoi päättäväisesti. Tiedän, ettei siltä tunnu, varsinkaan tällaisina päivinä. Mutta teet. Ei tunnu siltä, Mikael myönsi väsyneellä äänellä. Tuntuu, että improvisoin, teen enemmän virheitä kuin oikeita asioita. Jokainen isä tuntee niin, Mikael. Sinulla on vain lisähaasteena se, että olet yhdistymässä uudelleen tyttäriin, jotka on manipuloitu epäilemään sinua, samalla kun käsittelet omaa traumaasi siitä, että uskoit menettäneesi heidät. Se on poikkeuksellisen vaikea tilanne. Se, että te kolme edistytte, vaikka hitaasti, on merkittävää. Laura vihaa minua. Laura ei vihaa sinua. Laura on hämmentynyt peloissaan ja testaa sinua. Haluaa nähdä, hylkäätkö hänet, kun asiat vaikeutuvat, kuten Hanna opetti hänet uskomaan sinun tekevän. Kun jäät, kun pysyt rauhallisena ja läsnä silloinkin, kun hän käyttäytyy pahimmalla mahdollisella tavalla, todistat, että ne valheet olivat vääriä. Rakennat luottamusta uudelleen, se on hidasta, mutta välttämätöntä työtä. Mikael halusi uskoa. Hänen täytyi uskoa, koska luovuttaminen ei ollut vaihtoehto. Ei koskaan olisi. 4 kuukautta tyttöjen kotiinpaluun jälkeen Mikaelin oli tehtävä vaikea päätös. Tohtori Mäkinen ehdotti, että ehkä Lauralle ja Miljalle olisi hyödyllistä olla jonkinlainen yhteys Hannaan. Ei henkilökohtaisia tapaamisia, ei vielä, mutta ehkä kirjeitä. Valvottu kirjeenvaihto, joka voisi auttaa heitä käsittelemään monimutkaisia tunteita äitiään kohtaan. Ajatus suututti Mikaelia aluksi. Kaiken jälkeen, sen sopimuksen jälkeen, jonka he tekivät, tuoda Hanna takaisin, edes tangentiaalisesti. Mutta terapeutti oli luja. Kyse ei ollut hänestä tai Hannasta. Kyse oli siitä, mikä olisi parasta Lauralle ja Miljalle, ja teeskentely, ettei äitiä ollut olemassa, että niitä 2 vuotta ei ollut tapahtunut, ei ollut pitkällä tähtäimellä terveellistä. Vastahakoisesti hän suostui. Hän puhui tytöille, selitti, että jos he haluaisivat, he voisivat kirjoittaa kirjeitä äidilleen. Heidän ei tarvinnut, jos eivät halunneet, mutta vaihtoehto oli olemassa. Milja halusi heti. Laura epäröi, mutta lopulta suostui myös. Ensimmäiset kirjeet olivat tuskallista luettavaa. Mikael ei lukenut niitä, kunnioitti heidän yksityisyyttään, mutta tohtori Mäkinen luki osana terapeuttista prosessia. Hän kertoi Mikaelille, että ne olivat lapsellisia, viattomia kirjoituksia, joissa kysyttiin, miksi äiti oli valehdellut, rakastiko hän heitä yhä, milloin he voisivat nähdä. Hanna vastasi, kirjeet aina asianajajan valvonnassa, pyytäen anteeksi toistuvasti, sanoen rakastavansa tyttäriään, selittäen yksinkertaisesti ja riittämättömästi syitään. Mikael vihasi jokaista saapuvaa kirjettä. Vihasi nähdä tyttöjen juoksevan postilaatikolle toiveikkaina. Vihasi Hannan jatkuvaa vaikutusta, vaikka se oli etäinen. Mutta hän nieli katkeruutensa, koska kyse ei ollut hänestä, ei ollut koskaan ollut. 6 kuukautta. Puoli vuotta siitä lauantaisesta hautausmaalla, joka muutti kaiken. Mikael juhlisti päivää tekemällä jotain erityistä. Hän vei tytöt rannalle Hankoon, vuokrasi talon meren rannalta viikonlopuksi. Pekka tuli mukaan ja ensimmäistä kertaa he todella tuntuivat perheeltä. He leikkivät hiekassa, uivat aalloissa, söivät jäätelöä, kunnes voivat pahoin. He nauroivat. Paljon. Aidosti. Viimeisenä iltana, istuessaan talon terassilla ja katsellessaan merta kuunvalossa, Laura lähestyi Mikaelia. Ei sanonut mitään, vain nojasi päänsä hänen olkapäähänsä. Mikael halasi häntä, tuntien kyyneleiden kirvelevän silmiään. Milja liittyi pian seuraan täydentäen halauksen. Pekka otti huomaamattoman kuvan. Se hetki, se yksinkertainen yhteyden hetki, oli arvokkaampi kuin kaikki maailman kulta. Isä, Laura sanoi hiljaa.
Kyllä, prinsessani. Kiitos, ettet luovuttanut meidän suhteemme. Mikaelin oli hallittava itsensä, jotta ei murtuisi siihen paikkaan. En koskaan luovuta teidän suhteenne. En koskaan. Lupaan. Takaisin Helsingissä elämä sai uuden normaaliuden. Istunnot tohtori Mäkisen kanssa vähenivät 3–2 kertaan viikossa. Mikael alkoi osallistua enemmän yrityksen toimintaan, luottaen siihen, että tytöt olivat riittävän vakaita. He kasvoivat, sopeutuivat kouluun, ystäviin, etuoikeutettuun elämään, joka heillä nyt oli, mutta heistä ei koskaan tullut pilalle hemmoteltuja. He muistivat Havukosken yksinkertaisen elämän, se piti heidän jalkansa maassa. Vuosilöydön jälkeen Mikael teki jotain, mitä ei koskaan uskonut tekevänsä. Hän meni tapaamaan Hannaa. Hän ei kertonut tytöille, meni yksin henkilökohtaisen päätöksen vuoksi. Hanna asui pienessä asunnossa Keravalla, työskenteli vastaanottovirkailijana klinikalla. Yksinkertainen, vaatimaton elämä. Kaikki, mitä oli jäljellä menetettyään tyttärensä ja anteliaan elatusavun. Hanna otti hänet vastaan yllättyneenä ja huolestuneena. He istuivat pienessä olohuoneessa, kylmä kahvi välissään. Mikael ei tiennyt tarkalleen, miksi oli tullut. Ehkä ymmärtääkseen, ehkä löytääkseen jonkinlaista anteeksiantoa, tai ehkä vain nähdäkseen, että Hanna oli kunnossa, elossa, menossa eteenpäin. Miten he voivat? Hanna kysyi pienellä äänellä. Hyvin, kasvavat, sopeutuvat. Mikael ei tarjonnut yksityiskohtia. Hän ei uskonut Hannan ansaitsevan niitä. Saan kirjeet. Luen ne 1000 kertaa. Se on ainoa yhteys, joka minulla on jäljellä. Teit sen itsellesi, Hanna. Kukaan ei pakottanut sinua valehtelemaan, lavastamaan kaikkea sitä. Tiedän. Usko pois. Tiedän. Elän sen kanssa joka päivä. Syyllisyyden, katumuksen. Hän katsoi käsiään. Jos voisin palata ajassa taaksepäin, tekisin toisin. Luottaisin sinuun. Hakisin oikeaa apua. Mutta en voi. Minun on elettävä seurausten kanssa. Mikael tutki hänen kasvojaan. Siellä oli vilpittömyyttä, aitoa katumusta. Mutta se ei myöskään muuttanut mitään. Menneisyys oli kirjoitettu. Sitä ei voinut pyyhkiä pois. Tytöt kysyvät joskus sinusta, hän sanoi, ja näki toivon syttyvän Hannan silmissä. Erityisesti Milja. Laura on järkevämpi, ymmärtää paremmin mitä teit. Mutta Milja, hän on vielä lapsi. Hän haluaa yhä äitinsä. Luuletko, että jonain päivänä, kun he ovat vanhempia, kun he ymmärtävät kaiken? Ehkä, Mikael keskeytti. Kun he ovat aikuisia, jos he haluavat etsiä sinut, en estä. Mutta siihen asti pysy etäällä, anna heidän kasvaa, anna heidän parantua. Hanna nyökkäsi, kyyneleet valuivat. Olet parempi isä kuin minä, oli äiti. Yritän vain olla pilaamatta kaikkea, Mikael nousi ylös. Pidä huolta itsestäsi, Hanna. Hän lähti katsomatta taakseen. Hän tunsi olonsa kevyemmäksi, oudolla tavalla. Kuin paino, jota hän ei tiennyt kantaneensa, olisi vapautunut. Se ei ollut anteeksiantoa, se ei ollut sovintoa. Se oli vain hyväksyntää. Hyväksyntää sille, että menneisyys oli tapahtunut, sitä ei voitu muuttaa, ja tulevaisuus riippui hänen nyt tekemistään valinnoista. Hän saapui kotiin auringon laskiessa. Tytöt olivat uima-altaalla Pekan kanssa, nauroivat kovaa. Nähdessään hänet he vilkuttivat innokkaasti. Isä, tule uimaan meidän kanssa, Mikael hymyili. Kyllä, tämä oli hänen elämänsä nyt. Tämä oli hänen perheensä. Epätäydellinen, arpinen, mutta todellinen, ja elossa, aina elossa. Hän vaihtoi vaatteet ja hyppäsi uima-altaaseen, viileä vesi ympäröi hänet. Laura ja Milja uivat hänen luokseen, yksi kummallekin puolelle. Pekka katseli terassilta hymyillen. Se oli yksinkertaista, se oli onnellista, se oli kaikki mitä Mikael tarvitsi. Matka ei ollut päättynyt, se ei koskaan todella päättyisi. Aina olisi haasteita, vaikeita päiviä, tuskallisia muistoja, mutta he kohtaisivat ne yhdessä, perheenä, kuten heidän olisi pitänyt olla alusta alkaen. Ja ensimmäistä kertaa vuosiin Mikael Virtanen katsoi tulevaisuuteen ei pelolla tai epätoivolla, vaan aidolla toivolla.
koska hänen tyttärensä olivat elossa, koska he olivat hänen kanssaan, ja koska, vastoin kaikkia odotuksia, he olivat rakentamassa jotain kaunista tuhoisan menneisyyden tuhkista. Sinä iltana, peiteltyään tytöt nukkumaan, Mikael meni työhuoneeseen. Hän avasi laatikon, jossa säilytti tärkeitä esineitä. Siellä se oli, huolellisesti taiteltuna, viimeinen kuitti kukista, jotka hän oli vienyt hautausmaalle sinä kohtalokkaana lauantaina. Valkoisia liljoja, kalliita, tuoksuvia. Hän ei ollut koskaan palannut sinne. Ei tarvinnut. Hänen vauvansa eivät olleet marmorihaudoissa. He nukkuivat muutaman metrin päässä, hengittäen, uneksien, eläen. Hän repi kuitin, heitti sen roskiin. Se luku oli suljettu. Uusi oli alkanut, ja hän kirjoittaisi jokaisen sivun rakkaudella, omistautumisella ja jatkuvalla läsnäololla, koska sen hänen tyttärensä ansaitsivat, ja sen hän antaisi joka päivä loppuelämänsä ajan. 2 vuotta oli kulunut siitä mullistavasta päivästä hautausmaalla, 2 vuotta uudelleenrakennusta, parantumista, yhteistä oppimista. Laura ja Milja olivat nyt 10-vuotiaita, kasvaneet, ikäistään kypsempiä joissakin asioissa, yhä viattoman lapsellisia toisissa. Terapia jatkui, nyt kuukausittain viikoittaisen sijaan, enemmän ylläpitoa kuin kiireellistä väliintuloa. Ja elämä, vihdoin, alkoi tuntua normaalilta. Huvila Westendissä ei ollut enää hiljainen mausoleumi. Se oli elävä koti, täynnä naurua, musiikkia, lasten mukana tulevaa järjestäytynyttä sotkua. Ystäviä tuli yökylään. Mikael ajoi tunteja viedäkseen tyttöjä balletti-, uinti- ja pianotunneille. Osallistui vanhempainiltoihin, auttoi läksyissä, teki pannukakkuja sunnuntaisin. Hän ei ollut enää koskaan käynyt hautausmaalla. Se paikka kuului tuskalliseen menneisyyteen, jonka hän mieluummin jätti taakseen. Mutta hän säilytti muistot noista 2 synkästä vuodesta, ei rangaistakseen itseään, vaan muistuttaakseen itseään, ettei mitään pidä pitää itsestäänselvyytenä. Jokainen hänen tyttäriensä nauru oli lahja, jokainen halaus, ihme, jokainen yhteinen päivä, voitto mahdottomista olosuhteista, jotka yrittivät erottaa heidät. Yritys kukoisti hänen uudistuneen johtajuutensa alla. Mikael oli palannut selkeällä tarkoituksella, ei vain voiton, vaan merkityksen vuoksi. Hän perusti Laura ja Milja Virtasen säätiön, joka oli omistettu auttamaan riskiryhmään kuuluvia lapsia, erityisesti niitä, jotka olivat osallisina monimutkaisissa huoltajuuskiistoissa tai katoamistapauksissa. Hän lahjoitti anteliaasti, sijoitti henkilökohtaista aikaa, käytti tarinaansa, kun se oli sopivaa, lisätäkseen tietoisuutta vanhempien manipuloinnin aiheuttamista vahingoista. Aino köyhä tyttö, joka muutti kaiken, oli tullut osaksi laajennettua perhettä. Rahalla, jonka Mikael oli antanut hänelle, hän oli ostanut lääkkeitä äidilleen, ruokaa, vaatteita. Ja kun Mikael kuuli koko tilanteesta, hän tarjosi enemmän. Hän maksoi Ainon äidin lääkehoidot, ilmoitti Ainon hyvään kouluun, varmisti, että perheellä oli kunnollinen koti. Se ei ollut hyvän tekeväisyyttä, hän vaati. Se oli kiitollisuutta. Tuo tyttö oli pelastanut paitsi hänen tyttärensä, myös hänen järkensä, hänen elämänsä. Hän ei koskaan pystyisi maksamaan sitä takaisin kunnolla, mutta hän yrittäisi. Kirjeenvaihto tyttöjen ja Hannan välillä jatkui jonkin aikaa, sitten luonnollisesti harveni. Hanna kirjoitti kuukausittain, tytöt vastasivat satunnaisesti, kun muistivat tai halusivat. Emotionaalinen etäisyys kasvoi ajan myötä, mikä oli luonnollista, tohtori Mäkinen vakuutti. Hanna oli osa heidän menneisyyttään, tärkeä mutta ei määrittävä. Tulevaisuus oli Mikaelin kanssa. Aurinkoisena lauantai-iltapäivänä, melkein tasan 2 vuotta löydön jälkeen, Mikael oli puutarhassa tyttöjen kanssa. Laura harjoitteli jalkapallon pompottelua yllättävän taitavasti. Milja piirsi vihkoonsa, kieli ulkona keskittyneenä. Pekka oli grillin ääressä valmistamassa lounasta, viheltäen iloisesti. Isä, Laura lopetti pelaamisen, katsoen Mikaelia mietteliäänä. Kyllä, prinsessani. Muistatko, kun asuimme Havukoskella, siinä sinisessä talossa? Mikael tunsi puristuksen rinnassaan.
He mainitsivat harvoin sitä aikaa. Muistan. Miksi? Laura istui nurmikolle hänen viereensä. Miljakin laski vihkonsa, uteliaana. Joskus minäkin muistan. Sen pienen talon. Miten kaikki oli erilaista. Ja mietin, tiedätkö, jos asiat olisivat olleet normaaleja, jos äiti ei olisi tehnyt kaikkea sitä, millaista elämämme olisi. Luultavasti asuisitte hänen kanssaan viikolla, minun kanssani viikonloppuisin, Mikael sanoi rehellisesti. Se olisi erilaista kuin nyt, mutta teitä rakastettaisiin silti. Teillä olisi silti hyvä elämä. Mutta ei niin hyvä kuin nyt, eikö? Milja sanoi, aina käytännöllinen. Täällä on uima-allas, ja meidän huoneemme ovat valtavat, ja sinä teet pannukakkuja. Mikael nauroi. Onko pannukakku ratkaiseva tekijä? Se on tärkeää, Milja vaati hymyillen. Laura ei hymyillyt. Hänen kasvonsa olivat vakavat, kypsät. En ole iloinen siitä, mitä äiti teki. Mielestäni se oli väärin, todella väärin. Mutta, hän pysähtyi, valiten sanoja. Mutta jos hän ei olisi tehnyt sitä, emme ehkä koskaan asuisi sinun kanssasi tällä tavalla. Emme ehkä koskaan olisi tulleet näin läheisiksi. On outoa ajatella, että jotain niin pahaa toi jotain niin hyvää. Se oli syvällinen pohdinta 10-vuotiaalta. Mikael tunsi ylpeyttä ja surua samanaikaisesti. Se on totta. Joskus elämä toimii niin. Kauheita asioita tapahtuu, mutta voimme valita, mitä teemme sen jälkeen. Voimme antaa kauhean tuhota meidät, tai voimme rakentaa jotain uutta, jotain parempaa. Me valitsimme rakentamisen. Me pysymme aina yhdessä nyt, eikö niin, isä? Milja kysyi, haavoittuvuus selvänä hänen äänestään. Ei enää valheita, ei salaisuuksia, ei ketään yrittämässä erottaa meitä. Mikael avasi kätensä. Molemmat lähestyivät ryhmähalaus siinä puutarhassa. Aina yhdessä, lupaan. Mikään tai kukaan ei enää erota meidän perhettämme. He pysyivät niin pitkän hetken, vain ollen yhdessä, turvassa, onnellisina. Kun he irrottautuivat, Pekka huusi, että lounas oli valmis. He juoksivat pöytään nälkäisinä innoissaan. Lounaan aikana keskustelujen lomassa koulusta, ystävistä, LOM-suunnitelmista, Mikael tarkkaili tyttäriään. He eivät olleet enää niitä vauvoja, jotka hän muisti entuudestaan. He olivat ihmisiä, joilla oli omat persoonallisuutensa, omat mielipiteensä, omat unelmansa. Laura halusi tulla eläinlääkäriksi. Milja, taiteilijaksi. Molemmilla oli rajaton potentiaali, loistava tulevaisuus edessään, ja hän olisi siellä. Jokaiseen esitykseen, jokaiseen peliin, jokaiseen koulunäytelmään, jokaiseen särkyneeseen sydämeen, jokaiseen pettymykseen, jokaiseen voittoon. Hän olisi isä, joka hän aina halusi olla, läsnä, jatkuva, rakastava, koska hän oli melkein menettänyt sen mahdollisuuden, melkein uskonut olevansa myös kuollut yhdessä tyttäriensä kanssa, mutta vastoin kaikkia todennäköisyyksiä hänelle oli annettu toinen mahdollisuus, eikä hän tuhlaisi siitä sekuntiakaan. Sinä iltana, kun hän oli laittamassa tyttöjä nukkumaan, rituaali, jota he yhä pitivät yllä, vaikka olivatkin vanhempia, Laura tarttui hänen käteensä. Isä, kiitos. Miksi, rakkaani? Koska et koskaan luovuttanut, koska jatkoit hautausmaalla käymistä, vaikka niin pitkän ajan jälkeen, koska se sai sinut olemaan siellä sinä päivänä, kun Aino löysi sinut. Jos olisit luovuttanut aiemmin, lakannut käymästä, hän ei olisi koskaan nähnyt sinua, ei koskaan kertonut meille. Me olisimme yhä siellä, Havukoskella, ajatellen, ettet välittänyt. Mikael tunsi kyynelten polttavan. En olisi koskaan voinut lopettaa. Se oli tapani pitää teidät elossa sisälläni, vaikka luulin, etten enää koskaan näkisi teitä oikeasti. Oliko kipu sen arvoista, Laura kysyi, ja se oli niin aikuismainen, niin monimutkainen kysymys. Mikael mietti. 2 vuotta tuskaa, tyhjien hautojen vierailua, itsensä hidasta tuhoamista. Oliko se sen arvoista? Jos se oli hinta nykyhetkestä, tyttäriensä takaisin saamisesta, perheensä uudelleen rakentamisesta, niin kyllä. 1000 kertaa kyllä. Oli, hän sanoi yksinkertaisesti. Kaikki oli sen arvoista. Hän suuteli heidän otsiaan, sammutti valot, sulki oven.
Käytävässä hän nojasi seinään hengittäen syvään. Joskus hän ei vieläkään uskonut sitä. Joskus hän luuli vielä heräävänsä ja huomaavansa kaiken olleen julmaa unta. Mutta sitten hän kuuli rauhalliset hengitykset huoneesta. Muisti sen olevan totta, että hänen tyttärensä todella olivat siellä, ja helpotus oli musertava. Hän meni alas työhuoneeseen, jossa Pekka odotti häntä 2 oluen kanssa. He istuivat nahkasohvalle mukavassa hiljaisuudessa hetken. Sinä pelastit heidät, tiedäthän, Pekka sanoi lopulta. Ei vain fyysisesti viemällä heidät Havukoskelta, vaan emotionaalisesti. Annoit heille vakautta, rakkautta, tulevaisuuden, pelastit heidät todella. 8-vuotias tyttö pelasti minut, Mikael korjasi. Aino. Jos ei olisi ollut häntä, mutta oli, ja se on tärkeintä. Tartuimme mahdollisuuteen, jonka hän antoi, ja rakensimme kaiken tämän. Pekka viittasi epämääräisesti, osoittaen taloa, elämää. Monet isät eivät olisi pystyneet siihen, olisivat hukkuneet vihaan, katkeruuteen, mutta sinä valitsit tyttäresi aina. Mikael joi oluttaan miettelijänä. Olen yhä vihainen, luultavasti olen aina. Siitä, mitä Hanna teki, miten hän manipuloi meitä kaikkia, mutta olen oppinut, että voin kantaa sitä vihaa ja silti olla hyvä isä. Yksi asia ei kumoa toista. Hän maksaa hintansa, Pekka sanoi. Menetti tyttärensä, menetti kaiken. Se on pahempi rangaistus kuin mikään vankila. On, Mikael myöntyi. Ja se oli totta. Hanna eli valintojensa seurausten kanssa joka päivä. Kun taas hän eli omien valintojensa palkkioiden kanssa, sen ettei koskaan luovuttanut, että jatkoi uskomista silloinkin, kun se tuntui mahdottomalta. Viikkoja myöhemmin Mikael teki jotain, mitä oli harkinnut kuukausia. Hän perusti YouTube-kanavan, jossa kertoi tarinoita. Ei omaansa, ainakaan aluksi, se olisi ollut liian tungettelevaa tytöille, vaan muita tarinoita. Eronneista ja yhdistyneistä perheistä, menetyksistä ja uudelleenrakentamisesta. Siitä, miten rakkaus voi voittaa mahdottomat olosuhteet. Hän halusi käyttää kokemustaan, ääntään, antaakseen toivoa muille. Kanava kasvoi hitaasti, mutta tasaisesti. Ihmiset samaistuivat emotionaalisiin kertomuksiin, raakaan rehellisyyteen. Mikael ei romantisoinut, ei teeskennellyt sen olevan helppoa. Kertoi totuuksia kovia ja kauniita perheen sitkeydestä. Erityisessä videossa hän vihdoin kertoi mukautetun version omasta tarinastaan. Muutti nimiä, yksityiskohtia, mutta ydin säilyi. Isä, joka menetti tyttärensä, tai niin luuli. Mahdoton löytö, uudelleen rakentamisen matka, ja lopussa selkeä viesti, älä koskaan luovuta. Silloinkin kun tuntuu, ettei ole, toivoa jatka, koska ihmeitä tapahtuu. Ei aina, ei siinä muodossa kuin odotamme, mutta tapahtuu. Video levisi viraaliksi. Miljoonia katselukertoja, tuhansia kommentteja ihmisiltä, jotka sanoivat tarinan koskettaneen heitä, inspiroineen heitä, saaneen heidät uskomaan uudelleen. Mikael luki jokaisen liikuttuneena. Jos hänen kipunsa, muutettuna kertomukseksi, voisi auttaa edes yhtä ihmistä, se olisi jokaisen kyyneleen arvoista. 3 vuotta löydön jälkeen. Laura ja Milja täyttivät 11. Mikael järjesti suuret juhlat, kutsui puolet tyttöjen koulusta, niin tuntui. Huvila kuhisi huutavia lapsia, musiikkia, värikkäitä koristeita. Se oli järjestäytynyttä kaaosta, meluisaa, täydellistä. Juhlien keskellä, katsellessaan tyttäriään ystävien ympäröimänä, onnellisina, Mikael tunsi käden koskettavan olkapäätään. Hän kääntyi. Se oli Aino, nyt 13-vuotias teini, kaunis, hyvin pukeutunut, itsevarma. Hän halasi tyttöä, aidosti iloisena nähdessään hänet. Kiitos, että tulit. En olisi jättänyt väliin. Laura ja Milja ovat kuin pikkusiskoja minulle. Aino hymyili. Ja sinä olet? No, sinä muutit minunkin elämäni, tiedäthän. Sinä muutit minun ensin, Mikael vaati. Sitten olemme tasoissa, tyttö vitsaili. Sitten hän vakavoitui. Äitini haluaa minun kiittävän sinua. Jälleen, miljoonannen kerran. Hän voi hyvin nyt, hoidot toimivat.
Ja aloitan lukion samassa koulussa maaliskuussa sinun ansiostasi. Se on sinun ansiosi, Aino, kovalla työlläsi, erinomaisilla arvosanoillasi. Minä vain avasin ovia, sinä kuljit niistä läpi. Aino pyyhki kyyneleen, joka uhkasi pudota. Olet liian hyvä tähän maailmaan, Mikael setä. Mikael nauroi. Olen vain kiitollinen, kiitollisempi kuin sanat voivat ilmaista. Juhlat jatkuivat myöhään. Kun ne vihdoin päättyivät ja viimeinenkin lapsi oli lähtenyt, huvila oli sekasorron vallassa. Mikael, Laura, Milja, Pekka ja Aino, joka oli jäänyt auttamaan siivouksessa, lysähtivät sohvalle, uupuneina, mutta tyytyväisinä. Parhaat juhlat ikinä, Laura julisti. Ehdottomasti, Milja myöntyi, jo puoliksi unessa. Mikael katsoi ympärilleen, hänen perheensä. Ei perinteinen, ei täydellinen, mutta täysin hänen omansa. Ja täysin kallisarvoinen, arpinen, mutta vahva. Rikkoutunut, mutta koottu uudelleen joksikin alkuperäistä kauniimmaksi. Sinä iltana, yksin työhuoneessa kaikkien nukkuessa, Mikael nauhoitti toisen videon kanavalleen. Suunnittelematon, spontaani, suoraan sydämestä. Joskus elämä vie meiltä kaiken, hän sanoi kameralle. Se kaataa meidät niin kovaa, että uskomme nousemisen olevan mahdotonta. Se ryöstää meiltä sen, mitä rakastamme eniten, ja jättää meidät täydelliseen pimeyteen. Tiedän. Olen elänyt sen. 2 kokonaista vuotta uskoin, että tyttäreni eivät enää olleet tässä maailmassa, elin jatkuvassa tuskassa. Mutta tässä on totuus, jonka opin. Jopa syvimmässä pimeydessä on valon mahdollisuus. Joskus se tulee odottamattomista paikoista, rohkeasta lapsesta, synkronismin hetkestä, epätodennäköisestä mahdollisuudesta. Ja kun se valo ilmestyy, vaikka kuinka pieni, meidän on tartuttava siihen, taisteltava sen puolesta, koska mahdottoman tuskan toisella puolella voi olla ilo, jota emme koskaan kuvitelleet mahdolliseksi. Tyttäreni palasivat luokseni. Vastoin kaikkia todennäköisyyksiä he ovat täällä, kasvavat, nauravat, elävät. Ja opin, ettei kaikki maailman raha osta takaisin menetettyä aikaa. Mutta aito rakkaus voi voittaa jopa julmimmat valheet, ja joskus yksi ihminen, jolla on rohkeutta puhua totta, on arvokkaampi kuin kaikki maailman rikkaudet. Joten jos olet nyt pimeydessä, jos olet menettänyt jotain kallisarvoista, jos luulet, ettet koskaan pääse eteenpäin, haluan sinun tietävän, sinä pystyt siihen. Se ei ole helppoa, se ei ole nopeaa. Mutta se on mahdollista. Jatka hengittämistä, jatka yrittämistä, jatka rakastamista, koska elämä, silloinkin kun se murtaa meidät, antaa meille myös mahdollisuuksia rakentaa jotain vielä vahvempaa, ja sinä olet vahvempi kuin luulet, lupaan. Hän keskeytti nauhoituksen tyytyväisenä, editoisi huomenna, julkaisisi seuraajilleen, mutta toistaiseksi hän vain tallensi ja sammutti tietokoneen. Nousi portaita, kulki tyttöjen huoneen ohi, kurkisti raollaan olevasta ovesta. Molemmat nukkuivat syvästi, turvassa rakastettuina. Mikael hymyili. Kyllä, vastoin kaikkia todennäköisyyksiä he olivat tehneet sen. He olivat selvinneet mahdottomasta ja nousseet toiselle puolelle. Ei täydellisinä, ei ilman arpia, mutta yhdessä. Aina yhdessä. Ja se loppujen lopuksi oli kaikki, mikä todella merkitsi. Tarinan loppu. Rakkaat kuuntelijat, toivomme, että Mikaelin, Lauran ja Miljan tarina kosketti sydämiänne yhtä syvästi kuin se kosketti meitä sitä kertoessamme. Se on matka siitä, ettei koskaan pidä luovuttaa niiden suhteen, joita rakastamme, siitä, miten totuus aina löytää tiensä, ja perherakkauden uskomattomasta voimasta voittaa jopa tuskallisimmat petokset. Jos tämä kertomus resonoi kanssasi, jätä tykkäys tähän videoon ja tilaa kanavamme, jossa tuomme joka päivä ainutlaatuisia tarinoita, jotka tutkivat elämän monimutkaisuutta, kohtalon käänteitä ja ihmisen kykyä rakentaa uudelleen jopa musertavimpien menetysten jälkeen. Jaa kommenteissa, jos olet kokenut jonkin mahdottoman jälleen näkemisen tai toisen mahdollisuuden, lukisimme mielellämme kokemuksianne. Äläkä unohda aktivoida ilmoituskelloa, jotta et jää paitsi seuraavista tunteellisista tarinoistamme.
Jatkaaksesi tätä emotionaalista matkaa olemme valmistelleet erityisen soittolistan yhtä kiehtovilla kertomuksilla tässä vieressä. Nähdään seuraavassa videossa ja muista. Jopa synkimmissä tilanteissa toivo voi syntyä uudelleen poikkeuksellisilla tavoilla.